se häjättää jotain tekoälyä, niin sitten ihan voihan sen poistaa. Joo, siis sitä Trongon H-ta, niin sitä ei voi rebindaa, se pakottaa sen takaisin aina. Kyllä mä sain sen rebindattua. Joo, no, muakin pindattuna se uusiksi. Kummallista. Mulla on edelleen se ongelma, että mä en löydä sitä mistään. Sit se menee päälle vaan, jos mä pidän H-ta, tai hakkaan H-ta pari kertaa, kun mä yritän ottaa ihmisiä kantoon. Joo. Joo, en tiedä, onko se korjattu, kun viimeksi kun mä tesmasin, niin aina kun mä vaihoin se johonkin muuhun, menen pois sieltä valikosta peliin takaisin ja tuun takaisin valikkoon, niin se on vaihtanut sen takaisin. Tai sitten, jos rebuuttaa peliin, niin se on heti takaisin. Sen järjelläkin vaan. Ei vaan. Helios. Kai minäkin hyppään johonkin paikalle sitten. Helios, Helios, Helios. Helio. Onks tää kuvan? Kun kävin pitkällä pissalla, niin mä rupesin makustelemaan asiaa, että kun murta on olutta ja energiajuoma, että mitä mä unohdin ostaa kaupasta? Kahvia. Ei kahvia mulla on, ja vettä, mut mulla ei oo olutta, ja mulla on pähkinöitä kyllä, mut mulla ei oo sitä vitun olutta. Alkoholi on pahasta. Onks sun sentään maitoa? On mulla maitoa. Hyvä. On se silti kamalaa. Unohdat semmoset energiajuomat ja oluet, kun juot vaan maitoa. Niinpä. Arnold Schwarzenegger sanoi, että milk is for pussies. No joo, mutta se on joku saksalainen. Itävaltalainen. Tiedän, sama mesta. Ainakin Hitlerin sama. Mielestä. Jostain sieltä Australiasta se on, eikö miten? Joo. Samoin kirjaimia kuitenkin maan nimessä. Mä luin jotain koomista informaatiopätkää, että Australia ja Austria käyttävät molemmat samaa rynnäkkökivääriä. Tein aukkii vai mikä se on? En mä muista. Joo, kyllä. Joo, mutta se toinen oli joku Austraug. En tiedä. Jes, Pernie pisti Twitteriin, että meidän pitäisi ottaa tai Australian dollareihin ei ole vaikuttanut joku isomman lainan otto tai jotain muuta vastaavaa. Ja meidän pitäisi ottaa mallia sieltä meidän nykyisessä rahatilannossa jotain. Ja sitten joku Twitterissä sinne kommentoinut vain, että mutta sun täytyy nyt ottaa sitten huomioon, että toi Australialla on eri rahayksikkö. Kutsuttu euro. Eli jos sä ottaisit ensin selvää näistä tämmöisistä asioista, niin ennen kuin tulet puhumaan tänne. Niin kun... Nyt tulee sitten kysymyksenä, että onko tämä peitti vai onko tämä tosissaan? Mä en tiedä, mutta... Se on jenkeistä. Kyllä se on jenkeistä. En olisi yllättynyt. Tuleeko järki servolle? Kyllä mä oon tulossa, joo. Joo. Mä etin IP-tä vaan hetki. Siellä servo- ja modit-kanavalla, kun siellä on ihan yläreunalla. Joo. Onneksi modien pitäisi olla tällä kertaa kuosissa. Joo, mä kyselin Jukultakin, että tarkistittekö ne tällä kertaa. Ei jää sit loppuun se liittyminen. Joo. Kyllä katsottiin ne kuosiin ja sit Jere, kun saatiin ne kuosiin ja Teamspeakkikin toimi, niin sit Jere vaan totesi, että paskapeliä lähti. Lailemaan jotain parempia pelejä, parempia ystäviä kanssa. Tää on kyllä ihan totta. Mä en edes niinku kiellä tätä. No kyllä sit. Seura kelpaa. Onks meillä kaikki nyt servoa sitten? Eiks joku vielä puittunut vielä? Häh? Jereen odoteltiin. Täällä mä oon. Ainakin kaikki ilmoittautuneet pitäis nyt olla tässä. Plus Aktsu. Häh? Niin et sä oot ens vaikka et ollu ilmoittautunut. Niin. Mä oon tämmönen. Mä en tiedä menoistani. Joo. Kaikki on, slotit on, vierassa saa käyttää UAV:ta. Varmaan paremmin kuin muut.
Niin joo, Technicolon kanssa tota räjähteet, ei niitä ole kuin muutama palikka, mut. Boom boom! En nähnyt aiheelliseksi tehdä erikseen roolia sille, kun sit se olisi ollut ihan turha rooli. Se olisi ollut vaan perusrifflemäni niin 90% ajasta muutenkin. Mikä toi kommentti oli paremmin kuin muut? Mitä? Ei mitään. Sillä keskivertoa parempi. Niin kun se on vissiin sitä kaikkein eniten käyttänyt. En tiedä se kuinka paljon Grizzly on, mut joo. Se on käyttänyt aika paljon. Niin mäkin muistelin. Ai niin, mä en muista, oliko tuolla Technicolla sit defusalkittiin. Se voi tarkistaa sen alussa, jos se on, niin laita side chatissa. Ja mä laitan kans nippu sitä etteen kopteriin odottamaan. Ottaa sieltä, jos tarvitsee, jos aloittaa muutamat, niin on ainakin sitten olemassa. Kysymys, miksi täällä on joku amerikkalainen mukana? Se on ekstrana. Se ei ole teemuna. Okei. Kiintoisa. Kuulen siitä hetken päästä, kun mennään briefiin. Mutta jos kaikki on sillä lailla valmiina, niin voidaan sitten mennä eteenpäin. Valmis. Ei halua kukaan slappia vaihdaan. Yes. Has been decided. Make it so. Ja se on mielenkiintoista, että sienellä on korkeampi pingi kuin jollain amerikkalaisella. Se on. Sehän sun vaihtaa liittymää. Voi joo, kyllä ihan, että täytyisi niinku vaihtaa fyysisestä asuinpaikkaa. Että se voi olla, että siellä on se kaapelointi on niin perseestä. Vai oliko sulla 4G? Ei se käytä kaapelia. Ei tuu kaapelia tähän taloon. Niin sullahan 4G. No niin. Voidaan sitäkin jossain kohtaa koittaa. Itse asiassa mun mielestä toi serverivaihto tai niinku serverisijainnin vaihto ei maksanut mitään GTX:llä. Niin. Missä tää nykyinen on? Onks tää Saksassa? Amsterdamissa muista. Okei. Okay. No niin, nyt käyt hakemaan kun Ethernet-kaapeli ja vedät sen suoraan sinne serveriin. Painammeko Continuea vai mitä? Ei. Siis Continue lähtee vasta sitten kun... Näyttää lupaavältä, kun meillä on 2 erroria chatissa. Mulla lukee vieläkin, että wait for host. Mut, eikö joo, no niin, nyt se menee eteenpäin. Sä oot vaan niin hidas äsken. Paskaa. Nettis kanssa. Älkää nyt kysytkö hostia. Se menee hitaammin nyt. Se oli varmaan sen takia, kun joku muu kerkäs joinaa ennen mua, niin toi. Se odotti, että se pääsee tänne karttavalikkoon. Joo. Hei vittu, ei saata. Eikö... Joo. Näkyykö täällä tuo briefing, oliko sä yhtään mitään? Näkyy. Okei, hyvä, koska mulla ei näy. Mä ajattelin, että vittu, ne on niin ensimmäinen asia, mikä meni paskaksi. Kyllä niitä piti mullekin näkyä, mutta ei näy se. Okei, toi sieltä voi katsella kans, mutta mä kans selostan. Eli tuo näkyy kartan vasemmassa kannassa about keskellä näitä merkkejä. Siellä on varastoalalla 16. Sieltä tuli noin tunti sitten. Yhteydenotto jotakympin agentilta, että siihen oli hyökätty. Ja se oli linnoittautunut sitten sinne yhden hallintoalueen rakennukseen johonkin varastoon sisällä. Ja toi jäi siinä odottamaan sitten apujoukkoja. Henkilökunta vastaa kyllä, jos niillä soitetaan, mutta ne ei suostu kommentoimaan mitään siitä agentista. Ja ei tullut automaattisesti järjestelmissä mitään hälytyksiä, että siellä olisi mitään eristys. Niitä artefaktien eristyksessä ollut mitään ongelmia. Eli jotain henkilökuntaa siellä on vielä, mutta ei ole mitään tietoa. Niiltä ei henkilökunnalta ole mitään ilmoituksia tullut ongelmista. En tiedä, mitä on tapahtunut. Mutta me jätetään teet noin 2 kilometriä pohjoiseen alueesta kopterilla. Mä pystyn tekemään merkkejä tästä tonne alueelle. Saatte sieltä käppää nopeat tahtia katteleen. Ja 3 aluet, ympärillinen muuri. Muuri on liian korkea, että pääsitte yli siitä, muuta kuin niillä tikkailta tai sitten räjähteen läpi. Pyytäkää räjähteitä käyttöön lupa, ettei tule räjäytettyä mitään, mitä me ei halua menettää sieltä alueelta. Ja teillä on myös käsikranaatteja, niitä saatte käyttää ilman lupaakin, ne on ihan vapaasti. Sitten teillä on myös
stunnei, niitä saatte käyttää sit, jos ette halua tappaa tai jos saatte rakennukseen mennä sisällä. Mitäs muuta? Mä en voi oikein katsoa niitä brief-juttuja, kun mä näen niitä. Stunneista hei, kysymys. Jos nyt heitetään stunnia, kun breachataan jonnekin, tiedetään, että siellä on vihollisia, niin onko tähän niinku skriptattuna jotenkin sillä, että jos niille huutaa, niin ne antautuu, vai onko se vaan sitten, että ammutaan ne? Jos ne ei antaudu, niin ampukaa. Okei. Okay. Joo, ampumisesta tulikin mieleen, että tosiaan siellä lukeekin, mutta toi SOP, älkää ampuko humanoideja ilman, ettei tammutaan. Jos tulee jotain muut vastaan ja vaikuttaa aggressiiviselta, niin totta kai se tuli vapaa. Ja myös sitten siellä varastoalueella löytyy bunkkeri maan alla. Sieltä löytyy niitä artefaktien säilytyskammiot. Älkää menkö niihin sisälle, mä lupaa, ettei käy mitään hassusti. IT-torni, se on, ei koske meitä. Me lennetään ton maaston alapuolella, että niillä on näköyhteyttä sinne kopteriin. Mutta siinä on myös yksi rakennus, mikä on vaan merkitty tuosta erikseen, että tietää sen olemassaolosta. Meillä ei ole tietoa, ampuuko ne sitä dronea. Niillä ei ole tutkaa siellä, niin ei pitäisi huomata sitä, kun se on niin korkealla. Eli sitten vaan sisään varmistetaan tilanne. Pitäkää mut ajan tasalla edistymisestä ja lykkätillä. Jos haluatte mennä portin kautta sisään, niin saatte toki mennä portinkin kautta. Mut sieltä voi lukea tarkemmin sit sieltä briefistä. Siellä menee noin, siellä on vielä lentomatkaa noin 5 minuuttia jäljellä tuonne laskeutumisalueelle, että kerkeätte sit sopii taktiikoita ja käydä läpi niitä briefejä. Mä laitan sinne kopterin sisälle sit niitä hippusiteitä ja defusalkitin. Tai en laita defusalkitin, että te saa ylimääräistä, perkele. Vieras sanoo, jos sieltä puuttuu. Joo. Onko se kysymyksiä? Onko agentin kutsuma nimi 903 vai? Joo, mutta sille ei ole radioa meidän taajuuksilla. Eli sit jos oletettavasti siinä kun saavutte alueelle, niin se ottaa itse sit kontakti, jos on hengissä vielä. Eli alkaa huutelemaan jostain sieltä sitten, mutta radiolla ei saa huudeltua, kutsuttua sitä. Muita kysymyksiä? Aktuaali kysymys. Tai toteamus. Ei, että mitä jos me ei osata englantia? Mä osaan. Mä oletan, että osaat englantia. Kyllä mä sen verran osaan, mutta... Mä sain 10 englannista, ainakin mun muistaakseni. Do you know the way? 10 englannista milloin? Yläasteella. Niin, siitä agentista tuli mieleen, että muistakaa, että tehtävä tulee ensin. Jos koette olevan uhkaa, niin lyökää mieluummin nippusiteitä ja jättäkää odottamaan, että tilanne on hallus. Voitte jättää sinne huoneeseen tai pitää mukana ihan miten haluatte. Saatte päättää itse. Ja silleen metageimaten, niin on siis pelaaja tietoinen siitä, että voi joutua odottamaan nippusiteissä koko matsin, jos haluat, jos päätätte, niin... Joo, täällä näköjään alkaa ihmiselle tulemaan tylsää, kun ne rupes piiritelemään karttaa. Voitteko te ottaa teidän karttapiirtonne pois sieltä, kun se on just siinä reitillä, mihin me yritin vetä sitä paskaa, niin mutta Jos haluatte pitää ne karttapiirrokset, niin siirretäkää ne vaikka tuonne ylös. Jos siellä nyt mitään mielenkiintoista informaatiota. Oliko kysymyksiä vielä? Eikö nyt ole? Ei kuulostaakaan. Ei tu- ei kai. All right. Teamleaderilla on pitkä kantama radio, mitä saisit kysytty kyllä. Jep. Sitten vaan peliin. Jaha, no niin. Vittu.
Joo. Kuuluu asioon. Jep, jep. Eli 152 on tuota lähiradio. Toi. Jos mä vaihtaa radiokanavaa, tai ei varmaan. Ei, mä en veikkaan, ettei tarvitse. Pitäis kaikilla olla sun. Radio teistä kuuluuko? Kuulu. 152. Ketäs meistä ne oli merkki? Joku on merkki. Laitaako joku nyt punainen pari tai kautta tiimi? Joo, joku tulee mun kanssa. Mitä varusteita muuten muilla oli, koska mulla oli LMG? Akselilla oli ne Breacher-jutut ja sit tota, vieraalla oli toi erikoisempia juttuja. M4 löytyy. Mä mietin, jos me heitetään rauhtisia jeremmiä samaan ryhmään, kun niillä on noin karusrynnäkköaseet, niin ne vois muodostettua. Oliks tota... Aksu oli nyt se toi... ketä oli? Tikku oli se tota... Tavimies. Joo. Ei kuuluko nyt? No niin, nyt kuuluu. Akso menee siniseksi. Sitten tota... Rautamiekka Jere on vihreä. Selvä. Mitäs tikulle ne keksitään? Tikku on... Kuontata kans vihreä. Mites tuo väri vaihtuu? Self interaction. Windows control. Control Windows. Joo. Sitten team management tääli ja valitsen väri. Dome. You did great. White soldiers, it seems like we're landing. Let's get this done proper, right? Ei kyllä tiiä, kuin sulla on tommonen ääni, mutta se on kyllä mielenkiintoista kuulla ne. Tykkään. No oli siinä mikä. I'm getting a boner. Confused boners. Okay, night jump. Ei se väärin, no herran vuonna 20... Ei kun hetkellä mitään. 2021, joo. Se ei kyllä lähe. Ei, mutta nyt voi puhua vaan 2.1. Joo. Pakko ottaa immersioääni takas. No niin, mennään kohtaan. Joo, kyllä tästä. Täällä pelissä on aika viiliä kuin -1-+7. No, onneksi ei vaikuta statteihin. Joo. Mä olen muutenkin sitä kattonut vaan huvinvaksi. Joo. Täällä on aika lämmin kuotti, että tuolla on lunta ulkona. Noin, se on valelunta. Kaatanen sen nurkki. Kaikki on illuusioita. Onko kaikilla tota mikrodakri? On. Mikä? Ylhäällä. Paina tota Jere homea. Homene päin. Homea on. Joo, joo.
Sitten okay. Tota, heität sen, painat toisen kerran, niin se menee sun naamalle. Sieltä joo. Saa tota, kartan kuvaa painamalla, niin saat on minimap. Oh, okei, okay. Eli kepsit päällä, joo. Joo, sit sä painat uudestaan, niin se hyppää siihen. Joo. Jaha. Game phases. Lostautuminen vai? Joo, jos mä vaan päästin. Ei pääse pihalle. Painakaa veitä. Näköjään täytyy painaa eject. Ovatko kaikki poskyyristy? Mä oon jo vaihtoehtoa ejectille. Paina toi tuplaklikkaa veitä tai... Kaikki ovat pihalla. Tos pislas oletuksen lamppu päällä. Okei, joo joo, selvä. Tota. Kuka on vihreiden johtajana? Varmaan tikku. Joo, siis on. Tarvitte jonkun johtajan siihen, niin saatte päästää keskenään. Tota, näkeekö nyt kaikki mun hieno viimani tossa? Toi muista viiva vasemmassa alakulmassa. Aivan. Joo. Mennään siihen päähän, katsotaan näkyykö siitä, mitenkä laitos ja mietitään siitä eteenpäin. Sininen edessä, seuraavana tota, vihreä ja punainen tulee perässä. Millaiset välit? Härröpallo, mutta tota, pitäkää silleen toi parikymmentä metriä toi sinne. Ryhmän välillä parikymmentä vai henkilön välillä kymmentä? Henkilöiden välillä. Tota, ja onko tahti nopea vai? Sininen lähti, tota, ottakaa sininen vähän kiinni. Otetaan kevyt hylkkä. Tää metsän suojiin, niin ei, siinä välillä ei ollut semmosia kauhean aavoja paikkoja, niin pysytään metsässä niin kauan, kunnes päästään sinne lähempänä muuriin. Kuule. UAV on saapunut paikalle. Tekniikka voi alkaa käyttää sitä, jos haluaa. Kuitti. UAV on saapunut paikalle. Tekniikka voi alkaa käyttää sitä, jos haluaa. Sulla on aina radio käytössä äsken kahdella. Pitäisikö tässä olla niinku 152 kaikille? 152 on lyhyt ja sit tota... Mulla on joku... Jotain F. Kaikilla vissiin. Kuulu juu. Vai etteikö pitää kantamaan radian kakkoskanavaa? Kakkoskanava, okei. Okay. Ja vissiin ihan loppuun asti mietitty tää operaatio Helioksen puolelta. Täällä niin. Tarpeeksi loppuu. Sit vissiin vaihdettiin ne radiot. Ei. Siis minä vaihdan kakkoselle vai? Aha. Te jatkatte nyt sinisen perään. Katsotaan siinä, kun päästään tohon viivan päähän, niin katsotaan siinä. Tää vähän pyskuva. Joo. No. Saadaan johtoa kiinni.
Niin joo. Väsyttää niin kovasti. Joo, Pirtsä pyssy alhaalla. Näinhän kelloi jonkun verran. Elät vain mennä staminaa. Mulla on joku 80%. No sä oot hölkännyt no. koko matkan. Joo. Tai no, pääasiassa. En mä tiedä, mulla menee kyllä aika kovin alaspäin, vaikka kuin olisi pyssy alhaalla. Kuinka paljon sä paina? En minä tiedä. 113 kiloa, ootas mä katon mun kammat. Toi Jeremaja, painappa toi C-tä, niin sun pitäis päästä siihen kevyt hölkkimoodiin. Sata 13. Control C. 2 kertaa C. Tai mun, kyllä mun mielestä ihan se oli kaiken aikaa mennyt kevyellä hölkällä. Joo, kapat painaa 22 kiloa. Mitä painaa 35 kiloa? Mutta ehkä mulla on vaan heikot jalkalihakset. Se voi myös olla. Meillä on about samaa painoa, että se voi olla, kun sä oot vetänyt nopeita hölkkää koko ajan, niin se on syönyt susta miina. En mä kyllä mielestä, mulla on pyssy ollut kyllä tossa niinku lonkalla, että... Jeremia salilla joskus. No, ei sitä sinä paska. Aika kova asia. Minnekään se sininen on kerännyt puiskimaan? Ootaan se talous. Aika pitkälle varmaan. Siellä se, teidän pitäisi ottaa se kiinni, niin no, suoraan edessä. Niin, muuten mä voisin, mutta mä oon aika hidas näiden kamppeiden kanssa. No me voidaan kyllä vähän jakaa sitä. Niin. Kun esimerkiksi mä oon perus riflemäni, niin mä voin ottaa sulta 1-2 lipasta. No ei kannata, se on aina vähän työmaa. Kyllä mä pystyn kävelemään mieluummin, vaikka te käpettelette niitä vähän kovemmin kiinni, kun minä tulen sitten. No, ei ole kyllä näköyhteyttä siniseen lainkaan. Joo. Niin, ja ei se tikkunut ihan tolleen mee. Minä saasti sininen on kerkenyt puskemaan. Pitkälle. Kaikki pysähtyy siihen viivan päähän, niin mihin me tällään siinä. Selvä. Mietin vaan, ettei ne mene kuolemaan jonnekin. Ei, kun ylitetään tuo tuskin me mitään. Kukkulaa sinne alamäkeen päin. Niin, pistetään kuiskauksella sitten. Puhutaan radioen välityksellä. Kuitti. Okay, kuinkas kuiskaus toimii? Täpistä voit rullankaan, laittaa laittaa ihme mehupalkki siihen. Joo. Niin kun sä rullaat ylöspäin, niin se muuttuu punaisemmaksi, niin se on kovempaa huitoa. Ja kun rullaat alaspäin, niin se on hiljaisempaa. Okei, aika jännä. Se vaan avaa tota repun samaan aikaan. Joo, tässä kohtaa se voi vielä pitää siinä mediumilla. Vissiin käyrän päädyssä, oliko? Tai siis niinku tän kurvin päädyssä. Niin. Joo, sillä se sanoo, että sit kun sinne päästään, niin sit minimilla. Eikö se radio mene ihan yhtään kovaa vai? Niin, no toi satu raariotyypillä, niin siellä on kerran 1172. Mä en miettinyt sitä, kun mä mietin sitä, että jos mä puhun hiljempää, niin mä puhun hiljempää myös radioon. ei, se on ainoastaan tämä ei-raario, eli suora puhe. Se ei oikeastaan vaikuta sun äänenvoimakkuuteen, vaan siihen, kuinka kaukaa se ääni kuuluu. Joo, ja se on jo tesmattu, että vaikka sä puhut raario, niin silti sun puhe kuuluu niinku suoranakin. Et joo, esimerkiksi jos tarvitsee niinku joku stealtti missu vettä, et vihuu. Niin, jos tarvii kuiskia radioon, niin kannattaa laittaa se kuosi, joo. Joo. Niin, just että suora sieltä tabin kautta minimiin, niin sitten kun puhuu raarioon, niin sitten tekoäly ja muut ei kuule niin hyvin. Mutta niin raarioilla on oma volyyminsa kanssa. Revan, niinpä muuten nykyään. Joo. Sen saa siitä radiosta oikein oikein tästä nappia. Jep. Ja sitten sieltä saa addonin asetuksista pakotettu sen menemään aina täysillä. Joku mua nyppi se, että se on oletuksen 80%, niin mä pistin, että se on tapis.
nyt alkaa sininen näkymään. Jep. Miltä näyttää? Ei näytä. Haluaako teknikko kattoo UV:llä? Oi. Pistäkääs muuten laaserit pois päältä vähäksi aikaa vielä. Ei tiedä, onko tota vihollisella pimeä näkö. Mistä laaseri? Tällä. Kontrollilla myös vaihtelee meidän tätä laitteen niinku moodia, että ampuiko se laseria, IR-laseria vai flashlightia, tietenkin vaatii sen, että sulla on ne kaikki moduulit. Niin. Mä oon itse asiassa pistänyt, että Ctrl L vaihtuu. Näkyy valo ja auto oletusti. Eikö täs? Joku heiluttaa laseria taivaalle. Tai IR-laseri. Kohta muuten ruveta puskemaan vähän tökkaammin, jos ne scientistit on vielä hengissä siellä. Niin, mitä sanoit puskemisesta? Niin olin sanomassa, että pitäisikö meidän puskea vähän kovemmin, jos ne scientistit on vielä hengissä. Scientistit oli kompromissattu. Ehkä. Niin. Minä en nyt juoksisi tästä sinne suoraan, että haluaisin tietää, niin kuin, mitä siellä tulee. Mä pistän nyt sen laaserilusta. Juu. Aika paljon jalkavakin partioita. Näetkö sä mun laseri jo? IR-laseri. Näkyykö se laseri? Sitten kaikki muutkin ottavat tuota jukusta ja aksesta. Joo, mä löysin meidät. Ja katsovat tuota eri suuntiin. Eli mitäs jalkaväkeä? Onko mitään ajoneuvoja sun muuta? Se olisi tavallut jalkaväkeä. Miltäs näyttää? Aika rauhalliselta. Vähän paska haisee, mutta luulen, että se tulee sieltä Jeremia päädyssä. Semmonen, mutta Jeremia, se on tullut sun viereen. Kommandona mä tästä menen. Kierretään uutta linjaa pitkin. Eli virkeänä kato. Sitten kun piileitä. Vieras saa merkkailunsa lopetettua, niin kierretään tota uutta linjaa pitkin sitten, kun lähdetään liikkeelle. Eiks molemmat? Vai ei? Mitä? Laukaus. Eikä ampuma tuli Windowsista takas. Mistä päin? Se oli vahinkolaukaus. Ei mitä turhaa kirjoitelka tuonne side-chattiin, et tässä teosta varten.
tässä puskassa. Me odotellaan UAV-markkareita. Joo. Näin on komenta tullut. Käytetään nyt sitä UAV:ta kun kerrankin on. Niin, mä näen vaan, että periaatteella me voitaisiin vähän lähteä kiertämään, kun matkakin on suhteellisen. Ja jätetään vieras tähän vai? Aivan. Joku ampui sen maihin ja raahataansa. No, vihreä saa lähteä sitten viivaa pitkin jo etenemään sinne, mihin viiva loppuu. Täällä on paljon puita ja vartioita. Onko? No lähdetäänkö me vai? Vihreä ottaa johdon. Jep. Ei, mä piirsin sen uuden viirma, enkä sitä sen mukana. Jaha. Suoraan alaspäin, siinä tulee aukeet. Oikealle siis. Jaa, niin ei kerätähän tätä suoraan viivareittiä. Niin sitä orjallisesti tarvii seurata, mut kunhan menette vaan metsän siimeksi. Tää on muutenkin vähän suorempi raitti. Jep. Tekää sit silmät auki, jos sattuu näkymään jotain. Joo. Meillä on nimittäin supporttia nyt, kun me ollaan suhteellisen pitemmällä, niin noista jo. Onks kenelläkään muita kiikareita? Laserit pistetään päälle sitten, kun päästään compoundin sisälle. Yrittäkää välttää partioita mahdollisuuksien mukaan. Yksi kattoo aina toi compoundia kohti. Joka ikisestä taistelijaporukasta. Joo. Mitä se UAV:n tilanne alkaa näyttää? Samalta kuin aikaisemmin kuin. Se kysyy kuin niin. Tai mietin vaan, että milloin te saatte ne markkerit tehtyä. Markkerit taitettiin saada jo valmiiksi. Lähette vissiin sitten etenemään tänne päin. Tää näyttäis olevan aika clear tää raitti, kun tässä on näitä puita niin paljon matkan varrella, niin me ei edes nähä sitä koko paikkaa. Meillä on teihin näköyhteys. Kuitti. Ette sitten mene aukealle.
mennään eteenpäin. Joo. Onneksi tässä pelissä... Selvästi kivihiä siitä, että mulla oli liian aukeilla. Joo. Onneksi tässä pelissä ei voi tulla niskakippiäks tää uko. Alkaa vähän sitä minä vaan loppumaan. Mennäänkö noilla mäntyöllä lyöskään tätä tauko? Joo. Tällä kertaa mulla on taas ihan täydessä kaikki. Ei oo menny mihinkään. No, no mä painan vähän enemmän. Okay. Mä oon tällä lihava poika. Okei. Okay. Makkispekkiksi. Tuo kyllä maistunut se pissi. Kyllä sä tässä kohtaa voit nostaa pykälällä sitä volyymiä. Joo. Yeah. En vissi ihan liian pitkälle kuule kumminkaan. Niin, ettei vissiin liian pitkälle kumminkaan kuule. Onko stamina vai? Hop. Näkö tää? Juti kult finitta. Niin. Näin se. Oikein palloille. Tiininen ottaa tota johdon tässä. Venttaa staminaa. Siinä on nyt semmonen nuotio, että tota kattokaa eri suuntaan. Juu. Teillä on stamina-tilanne. Vitu hyvä. Aine. Ehkä puolessa välissä. Mä nyt kuljetan sitä nopeampaa kuin muut, kun mulla on raskas varoista. Niin, mutta... Tietäisin näistä enginäärin kalustoista. No me voidaan kyllä jaakkaa, et älä sitä unohda. Voidaan edetä, jos haluatte. Odottakaa tuota, että sininen pääsee ohi ja pitäkää se... Jup. 10 metriä, niin... Voi varmaan mennä. Ja kannattaaks mennä ihan liian pitkiä välejä, kun ne on nyt jo no, anna mennä. Mä sanon jo, että mene. Vähän valoa ja tuolla 130 asteen kulmilla.
Laittaako kellään muulla NVG, että mitään häiriöä täällä alueella? En ole vielä laittanut, en tiedä. Ei mulla ainakaan mitään. Ei jota häiriöä. Ei. Joo. Ei jota. Miltä häiriöefekti näyttää? Tää epämääräistä valotusta tapahtuu vähän väliin. Ootko kattonut Acein asetukset, ettei siellä jotain client-side settingeitä? Mä en dynamic lightit varmaan hapukoilevaa. Sekin voi olla. Vahva kutina, joku on vaan juopunut. Tää ei oo tapana juoda kuin niinku pari päivää ennen missionilla menoa. No. Tuo enemmän tuo Jeremia ja Rautamiekka, mikä vetää sit kännit ennen missionia. Juu ja vitu. Missä oltiin eilen illalla? Anteeks, mä oon absolutisti. Melkein samaa vika. Mut Siis koko aika. Valoist puhe olle Southeast ja Southeast East näkyy tuo... Niin, ja Eastis näkyy valo kaukana puissa, vähän väliin vilkkuu. Rätsistyytkö perään? Älä jätä tätä liikaa sinne. Sanoit joku. Niin, että jakakaa vähän sitä tippaiden kattoa. Mä oikein toivon, että tästä maksetaan tylsän työn lisää. Ehkä. Sitä mä tolleen joku sanonut niin, monasti, mut ei, ei käy. Mitä vittua, metsää ja puhasta ilmaa, saksalaiset maksais tästä. Puhasta kärsimystä meinasit vai? Meidän pitäisi maksaa tota, työnantajalle, että se antaa meille tämmösiä ulkoilukokemuksia. Miksikäs näitä nyt sanotaankaan työelämässä nää kehityspäivät? Jere, voit sit ottaa Aksy ja vieraan nopea kiinni siellä, kun sä oot mennyt varmaan niin paljon edemmälle. Et gruppaa niitenkään vähäks aikaa sinne. Asia selvä. No. Ei vaan rauttis. Mä luulin, että mä seurasin mun vireitä poikia, mihin vittu ne on jäänyt. Mä oon niin lihaava. Täällä meidän takana. No jees. Mulla on tulossa sinne kyllä. Onks sulla pikku kans NVG:iden kanssa jotain ongelmaa, kun sulla ei enää pääse? Mä en tykkää pitää niitä. Ei varsinaista. No. Okei, se on ongelma, että mä en tykkää pitää niitä. No, onneks sä et vahdi mun selkään. Ihan hävi täällä näkee. Mä en näe paskan vittuukaan ilma. Ja kyllä mäkin ihan hyvin näen. Ilman, mutta kyllä mä näitä pidän silti päässäni. You lucky dog. Jos mä yritän menee pimeen sisäisätiloihin, niin kyllä mä ne varmaan sitten laitan.
Sininen on muuten viivan päässä. Otettiin asema. Puit, ollaan ihan just siinä. Hello. No sitten happitauko. Näkyyks mitään muutoksia UAV:lla? Näkyykö mitään liikettä muutenkaan? Ei mitään muutoksia. Normaalit jutut. Tavallisia partioita. Vähän UAV:lla otettua. Älä huole, eikö ne kohta lähde tulemaan meikin. Oletetun vihollisen liikkeestä. Tervää ja... Tai siis... Partioiden liikkeestä. Lähdetäänkö me etenemään tänne etulinjaan, niin me voitais ehkä suorittaa se puiskukin johonkin vaiheeseen. Joo, mennään aloin. Kästi lännu. Joo, odotellaan ne vähän staminaa, tota, mennään toi takaseinään kiinni ja räytetään tiesi sille. Juu. Jos me lähdemme nyt seuraamaan, niin. Eikö tälle meidän istujalle? Mitä? Katsokaa ympärille. Vittu. Tämmöttel kombattialueella. Saakeli. Ei täällä oo kettää. No, kombatti kartta sanoo muuta. Jää niinku partiossa alas saatana. Joo, nää on täys makkara. Ei, nyt sitten. Tuota. Eli seuraavaksi lähestytään tuota takaseinää aidasta. Tarkoituksena räjäyttää tien sisälle. Ja jos tulee joku partio vastaan tai muuten vaan ei-kombatantteja, jotka eivät ammu, niin ensimmäisenä huudetaan pysähtymään ja selostetaan tilanne, että ollaan MTF-ryhmä, joka on lähetetty ottamaan selvää, mikä täällä on tilanne. Älkää ampuko ensimmäisenä. Mitäs noi tikapuut? Aivan, meillä oli tikapuut. Eikö tikapuut heitetty menemään vai miten niitä kävi? Ei niitä nyt heitetty. Ei niitä mihinkään heitetty. Mä oon kantanut niitä tyytyväisenä mukanani. Selvä. Otetaan sitten tikapuut käyttöön, eli ei räjätetä tietä. Unohdin tikapuut jollain. Niistä ei pääse isoa välähdystä ja kivaa ensin. Mutta, eli tikapuilla yli ja katsotaan mikä on tuolla. Eli puisketaan seinällä. Sininen ottaa pointin. Saako toimia? Toimit. Tää toimi. Mä ajattelen tätä nyt toista. Me voi jää tykkää sinistä, jos sä nyt on tällainen tilanne. Vieras, onks se paikalla? Kineinen ottaa pointti. Et. Lähetään vissiin vain. Sitten pidetään silmät auki, kun me saatetaan jopa nähdä häkkikontaktia kohta puolin. Pitäis vaan vähän enemmän väliä. Sitten se puhelu minimiin kuiskaukselle ja edetkää kyykyssä, kun alkaa näkyä seiniä.
Oletaan, että kaikki pysähti valon kohdalla. Joo, valo näkyy tuolla vähän istiinpäin. Jatka matkaa. Vedäkää vaan kaikki kyydyssä tästä eteenpäin. Kuitte. Poukkaa vähän pohjoiseen. Se partio tulee suoraan meitä kohti. Mikä suunta? Missä ne valot on? Southeast. Poukkaa enemmän pohjoiseen, seuratkaa aksua. Oletko sä vielä meitä kohta? Jos mä katoin, niin tuli tänne suoraan. Mä täytyy ehkä odottaa, että menee ohita. Ottakaa vähän vestiä. Parikymmentä metriä ja vetäkää matalaksi. Jatkavat ihan suoraan meitä kohti. Mikä matalana vestinpäin vielä? Ja ryömiminen jatkukoon. Hiljemmalle. Meidän kannattaa varmaan mennä vähän northwestinpäin. Päästö ainakin tämän puun taakka. Menee ohi. Ainakin kolme henkeä. Neljä. Neljältä näyttäis. Vähällä valot edessä, kaksi tulee pimeänä takana. Antaa mennä vaan noin. Ja kun aksusta tuntuu siltä, niin sanot liikutaan. Otetaan vielä hetki. Southeastin suuntaisesti. Kääntyy. Kääntyy. Tulee matalaksi. Aksu alas. Päin menee. Tuleeko kohti? Tulee ihan suora. Päästäänkö me eastin ohite? Mennään kohti muuria, niin päästään. Liian lähellä. Ne on suuttunut. Ne näkee meidät pian. Pysähtykää MTF. MTF-ryhmä, joka on... Laukonkin. Oli vapaa. Vastaa tulla. Yksi tuo sattuu. Tuli seis. Liikun niitä kohti.
liikkuu vielä. Yksi liikkuu. Valot. Eppu. Mikäs on tilanne? Haavoittuneita? Kaksi saattaa, että se menee muistotiin. Ää, se luuttaa. Varmaan saman tien pyskää sinne muurille. Mua vähän pakataan vielä. Tarvistakaa tota. Mä mietin vaan, ettei ne lähetä jotain töistä partioita tän perään, kun tää katos täältä. Mut ei oo vielä akrannu ainakaan. Kohti muuria vaan. Vaihdoin nopea sen jälkeen. Mitä tää MTFS meinaa? Tää on task force. Selvä. Jispissä valoja. Siellä on se Pase. Joo, Pasen sisäpuolella. Puhdin sisäpuolella menee 8-4-8 miehen partio. Onpa korkea muuri. Tika puut valmiiksi sitten, kun vieras antaa tota merkin, niin kaikki yli. Voidaan rajoittaa tie ulos, ettei välttämättä tarvitse ottaa tikapuita, kun ne painaa aika paljon myös. Tikapuut jää tähän, jos tota niitä nyt käytetään. Jää ne saa noin korkeaksi. Tikapuut valmiina. Tässä uoveen, että... Ja tikapuit kannan valitettavasti ihan sen muuren yli. Pitut kyllä tosta hyppää. Siis pahoittelen, mä sitä meinannut, kun olen meidän... Siinä muurin toisella puolella oikealla partio. Joo. Meitä justiinsa noottiin päin takaisin. Puhuin meidän komentajalla. Onks sun se puhehiljaisa? UAV-kuski antaa luvan yli. Sininen ensin. Joo. Vai. Mikä reiperästi? Otetaanko MTF-tiimiä? Jos joku tulee kyselemään eikä ammu, niin sitten ruvetaan huutaa MTF. Mene yli. Kompaanin sisällä lasipäällä. Ja meillä oli pihallakin, mutta... Yli. Mä voin pitää perin.
Eli vastaatte tulee, mutta muuten rupeatte huutamaan ETF. Vieras todennäköisesti jaskanna UAV:lla, että mennään vaan. Yrjäättekö kukaan ilkkaa alas tullas? Liivästi. Kaikki on nyt. Ulkopuolella oleva partio Northwestissa on Akron. Varmaan menee niitä muita hakemaan. Ja sieltä Northista. Tulee sisäpuolella murja tänne päin. Northista. Akso ja vieras, Northeastiin, katsotte, vihreä katsoo tota, Southeastissä olevia valoja. Northwestissa muuria ulkopuolella näkyy kans liikettä oleva. Ne meni varmaan hakee sitä kadonnutta partioa. Pitäisikö me vähän muokata näitä tiimiä, että me tungetaan vieras siihen punaiseen tiimiin ja akso tulee menkään vihreäseen, koska vieras joutuu kättää kumminkin UAV:ta. Sillä on C4, se on Breacher-ryhmässä. Ne, mutta sä voit tulla takalinjasta sinne etulinjaa breachaamaan. Mitä mä just äsken sanoin sulle? Selvä. Tuleeko ryhmät lähemmäs? Tuolla on vielä toinen aita, että siihen kaipaa ehkä pommia. Joo. Tai sitten mä käyn ylettymässä siihen mun tikapukiin. Ne kulkee. Southwestia päässä se Northis olevat. Vuodissa puolella. Eilen tulee kohta. Aksu yritän ottaa tikapuut tälle puolelle. Vieras ja punainen ryhmä kattoo Northissa oleva ryhmä. Mä muistan enää mistä me tultiin yli. Aika lailla jossain siinä, mutta... Jos et löydä, niin ei voi mitään. Joo, kans blazing. Vittu, mulla on ollut huutaminen päällä tässä koko ajan. Voi paska. Kans blazing pois. Mä löin tikapuita. Let's go. Joo, ennen tulee kohti. Tulta. Mustaa kattoo myös sinne Southeastin. On sattu. Joo, katon koko ajan. Tulee laukas, tulee aika lähellä, että tää on vihreillä. En tiedä mistä. Tulee varmaan täältä meidän päästä. Näkyykö Northissa enää populla? Ei näy ainakaan, se on viimeisen jälkeen mikä vissiin tipahti. Suunnassa liikkuu ryömiä yks aina kyviä. South East East näkyy juoksevaa liikettä. Joo, tulee South meitä East, kohti. South Eastis ja Eastis tulee aika paljon porukkaa. Juurikin laseri on loppumassa suunnassa. Vapaa tuli. Ei oo näköyhteyttä.
Au! Just kysyä, että mikäs vihreän tuon. Ottaan kontaktia. Lääkintämiehen osa. Mä paikkaan tästä omaan käre, sit mä oon valmis. Vataan. Sä oot istut, tulee vielä lähemmäs. Oi vittu. Ottakaa paikat ja antakaa vähän supassia. Mikä juttu tän tulee? Kalika. Vihollisella on kuolemattomia sotilaita. Kuolemattomia sotilaita? Ei kai sentään. Ampupaakaan kaikki, missä on valoa vähän senkään. Ihme vähän tää severe pain vaikuttaa. Mä oon yllätty. Sininen ottaa tota muuriin kiinni, koukkaa vähän sen tota ammuskelevaa, meitä kohti ammuskelevaa porukkaa. Pohjoiseen. Joo, pohjoiseen. Mä menen Aksun mukaan. Lääkintämies hoitaa vieraan. Lärajammia. Suoraan saatiin sitä. Vielä yksi. Sori Jere. Et tasunut. Opettele ampumaan. Anse vaan sit jähtyy. Tai käytä pislaa jos on. Vielä vihreässä kunnassa. Kunnassa. Ootan tuolta. Kunnassa. Vieras on hoidettu. Täälläkin ollaan kunnossa. Toistava. Not. Vestissä muurien vieressä. Joku ja vieras tänne. Mä otin vielä kolme äijää. Joo. Toi Aksu vuotaa kuivin. Northeastiin vai? Northeastiin. Seuraa vierestä. Voi vittu. Seuraa vierestä. Tätään taktista regrouppia. Osuma. Vetäytykää sinne tota ulkoreunalle tai sinne aidalle. Meidän menee. Mikä? Te voitte peruuttaa tänne. MTF, teis! Reittes. Ai, vittu! No sattu niin kovasti. Perännytä lissä. Vihollinen vyörittää se. Tikkumaas.
Minäkin kuolin kyllä kerran, mutta ja vieraskin. Minäkin olen kuollut jo kerran. 31 kutsuu Helios. Väärä raario. Muista vaihtaa kanavaa. Mitä vittua? Se on vaihtanut ääni jo. Ja kuoli. Tuka tänne pohjoiseen päin, täällä on chillimpää. Kuitti. Pohjoisen iisti, täällä on tää kupoli, niin tulkaa tänne laidalle. Jos haluatte poiskea, niin mä voin tukea sitten. Ei vielä. Nyt tässä enemmän tai vähemmän hiljentyneen tilanne. Liikkuu tuolla edellä, et puskakaa nyt vihreä vaan tonne, minne aks pyys. Meillä on paikkausta vielä täällä vähän. Ei pysty puskemaan ihan jonnellä jaloilla. Kuka tarvii medikaalia? Mulla on vielä vähän huono tilanne, mä oon mennyt. Tulta. Ai. Aidan vielä. Tuolla köyksi. Onks joku sisämaa muurin vieressä? On, meidän. Oma. Se lämpenee aika paljon. Aasaketit vähän on samaa. Tautti juoksee valot päällä, kaksi henkeä. Okei, me voitais puiskea. Jotain kuten mennään vaan. Paikka taas tuolla paikalla, tuolla muualla. Pystytte kuitenkin liikkuu, etten ilkuta. Liikkuu. Puskekaa vaan tänne aidalle, täällä on ihan chilli ja te voitte fiksata itteenne täällä. Hop. Morsutuu saki sieltä, että tipaa. No joku tulee kattoo. Mä yritän suojata teitä. Joo, en mä vaan meinasin, että jää sinne yksin tipahtamaan, koska me oltais välttämättä nähty, jos sä tipahat sinne. No niin. Mä vaan pitemällä sitä aitaa. Onko? Ehkä se tarvii medikaaliin, niin tulee tänne. Vieras voisi räjäyttää reijän tähän seuraavaan muuriin. Johonkin tohon valon kohdalle vaikka. En mä osaa tänne laserilla. Vois mennä tosta jiististä läpi. Teillä on vähemmän kontakti. Joo, selvä jiististä läpi siinä. Mitä vittu? Jumalauta. Autissa liikettä valoi. Auto. Tarvitsen halausta. Ja vähän extra ehkä. Puskee suoraan autista ja kertaa autista flänkki. Laaserin osoittamassa suunnassa vielä. Puli on vapaa. Hyvää morfiinia lohtaa. Hei, seksi pois. Tuu meikä mukaan. Flankataan tuonne pikkasen vestiinpäin. Juu. Pitään. Tarviiks joku muu lääkintä tarpeita? Otetaan tuu taaksikas. Tavi, ammu kaikki mikä on South East Akselilla. Paska idea. Hei, vieras. Tuolla päin on kontaktio. 160 astetta, me tässä puiski kaksi tyyppiä.
olisi voinut tuossa rapustakin. Se räjähde missä kunnossa? Ei missään. Mitä sä haluat, että mä teen sillä räjähteellä? Puske vähän vestiin suojaa. No, tota, tähän johonkin. Toi kiinniäreitä. Okei, tuvaaks. Northeast, eastis näkyy välillä valoi. Räjähdekunnossa. Pojat, ootteko te kattonut minkä näköisiä nää tyypit on? Joo, mä näin sen yhden tyypin likeltä. Tai jotain klooneen näköisiä vahanukkeja. Jep. Eiks meilläkin oli muita kuin vahanuken näköiset naamat ainakin? Ei vahanuke, tulkaa menkää suojaan sen räjähteen tieltä ja räjätetään se. Jup. Kattokaa vielä sinne sautin suuntaan, sieltä tulee vieläkin tulta. Tortiistissa näkyy liikettä. Ei toiminu! Nortiist. Ah. Se toimi. Sininen ensin aukosta sisään, sitten vihreä. Kuitti. Saanko käsky uudesta? Sininen aukosta sisään. Onko se auki? Kyllä. Kattaaks kukaan eastin suuntaan? Sautin suuntaan siis pahoittanut. Ei. No meillä oli vähän enemmän miehiä, että se olisi voinut periaatteessa jäädä, mutta me ei vaan. Vihreä menee sinisen perästä. Vihreä engage saa vihuu. Manen menee perästä. Rautis, me ei vaan. Okay. Mä jään tukemaan teitä tänne takkeville, Rautis voi puskea. Kuitti. Rautis kun puskee jää odottamaan savimiestä. Kuitti. Mitä joku? Pää toistaks, sanoiks se mulle jotain? Mä mietin vaan, että onks se maassa. Tiedään mihin te jukki voi. Joku aukolle. Ulos. Ota pointit. Joo. Sopari kakseen. Mutta katsotaan vasta näitä compoundia, mun kuumaa. Noo, silmät on. Yes. Tässä on ovi. On tää paikkaa nopee. Tällä ei oo kuhalle paikalla. Ovi on kiinni, mä menen sitä alite ovi. Oli huono tilanne, etten kerännyt paikkaa maita. Mulla on istikoon parkin. Mikäs teillä on tilanne? Se on kyllä totta. Voi tykkää pitää haavoja auki, kun vuotaa hyvät suolaliimet maahan. Tuolla northeast aira ulkopuolella, siellä on edelleen liikkuvia valoja. Tuolla toinen ovi. Mitäs joku paikkaus tän tilanne? Hakekaa se varasto. Mä pidän tätä porttia. Voidaanko mennä kupoliin sisään?
käsky. Soldier! Lähellä vihon. Ei aina. Näyttäis hiljentyneen pihalla. Mystistä. Sininen hakee nyt toi kartasta pisteitä käyttäen varaston ja kysyy sitä agenttia. Minä pidän tätä ovea toi silmällä. Minä joku pidetään tällä hetkellä ulkoporttia. Joo, tikku pitää sitä ulkoporttia kyllä. Joku sun puolelta näkyy flashlightia vähän. Rautamiekka on tikun kaveri, joku voisi tulla tänne kupolin eteen. Kuitti. Muutama tyyppi spotattu ainakin siellä sun puolella. Tai ainakin valot näin. Just. Tiputin vihollista. Mikä menkö sinne kukoliin vielä? Mä vaan sitä ovea silmällä. Raattis itseasiassa, pysketkö vähän tänne mun taakkepäin? Jaa, kui? Poistatko sinisen ohjeet? Hakekaa karttamerkkejä käyttäen halli. Nyt tänne mun selän takia. Nyt kysytään sitä, onko agentti paikalla vi. Eikö tota turhaa ristiin, mä voin katsoa vain tän oven. Missä se agentti sanottiin olevan? Varasto. Kiitos. Meillä on vihollista siinä välissä. Okei, tikku tänne domen eteen. Tää kentti on hallintualueen varaston sisällä. Oliks tää domen etuu paikka? Rautamiekka voi tulla kans. Joo, me tullaan. Jotenkin tää kone ei tykkää tästä alueesta, FPS tippuu. Sistä vähän räjähdettä sinne, niin ei oo kauan. Ui vittu, sinä vitu ome. Vittu tää on useless tää vittu MP. Ryhmä katsoo sitä reikää, mikä me tehtiin kautta tätä domea pitää ove toi piikille. Mä voin ottaa se MP, jos sä otat M4. Miks tää jämmäilee koko ajan? Paukkoja vai? Se sun pyssy saattaa olla ylikuuma. Tänne domeneen teille kattelee mua. Minä otan loppu muutenkin luorit. Lääkite mies. Granaatin tonne. Muuten hyvä granaatti, mutta about 100 metriä pidemmälle. No, tässä toisella puolella pitäisi olla kanssa populaa, mutta toi. Tämän meidän edessä olevan rakennuksen takana on kanssa populaa. Pari pakee vähän mäkäsineä tässä. Granaatti. Lähestyy suoraan ististä.
Ja Rautissa voisit muuten mennä noiden kavereiksi tänne mahdollisesti. Käsky on ollut sun kanssa. Onko ylimääräistä lipasta kellään mihinkään? Pislaa ja M4-kuo. M4-kuun kelpais. Me vaan antaa niitä lippaita sille. Mikä sininen sen toi tilan? Onko... Rautis. Joo joo. Missä kohdettu enemmäs? Hyvä pappa. Iistissä edelleen rakennuksen kulmalla. Sinne nurkan takana. Juoksee kohti metsässä. Merkkaa laadrella. Ampu päällä. Kuoleko vittu? Ne on takinaisia supersattilaita, ei ne kuole mihinkään muuhun kuin nälätä. Aksu, mennään vähän pikkuhiljaa. Kiitos. Tuu sieltä puskee vihollista. Mikäs niiden tilanne siellä oli? Ihan hemmetist porukkaa lappaa. Ei kuole, tuossa se seisoi ja ammui sitä naamaa, mutta ei se kuole. Tuossa on toinen. No niin. Puhetta kuuluu Nortin puolella. Nordin puolella, Aira toisella puolella, aika kasaa valoi. Heitä vaikka granaatti yli. Aksu, ota suojaa, mä heitän sinne. Jos mä uskon. Joo, kyllä nade jo. Ei sulla nade. Vähän pelkään kuinka pitkälle mä uskolla ei tästä. Ja mulla granaatti. Mulla. Vittu, se oli liikä. Mulla on... aavistus missä. Eikö siitä rakennukselta tähän toiselle puolelle? Joo. Seinän takana ei näy ketä. Tässä on... Oli sisältä kuuluu jotain epämääräisiä ääniä. Määrittelee epämääräinen ääni. Taking fire. Ei, taking fire. Voinko mä ottaa tiku tai rautamia käy clearat se? Juu, saa. Ei menkö mihinkään, mikä näyttää bunkkerilta. Vitte. Tikku tuu isti puolella kupoliin. Ah. Eli ne on nyt tossa tota, iistissä. Loput jäävät näin. Pitäisikö käyttää savuja hyödykseen? Jos siitä tuntuu. Me löydettiin kupolin sisältä, täällä on yksi tiedemies. Mitä se sano? Ei sano vielä mitään, osoittelee meitä aseella, flexin läpi. Se taitaa olla vihamielinen. Toimintaohjeita. Jos se ampuu tietä, hoitakaa. Päiviltä se. Kuitti, me hoidetaan homma.
varmasti ollut yllätty, jos olisi voinut käyttää third personia. Me tarvittaisiin tänne joku, jolla on concussion-granaattia tai jotain vastaavaa käytettävissä. Mulla olisi tunne ja mä oon vähän etenemässä. Mikä lasketaan vastaavaksi? Stun-granaatti tai joku vastaava. On lethalit mieluisti. Kuka jalka? Vitti. Lisää Samu. Ja Saksun vieraan ja Iren tilanne. Se on oma valo siinä. Mä menen tonne domeen kohti. Mässä. Missä sä oot? Rami, kun en oo näkkiä. Istittu vä. Tuli istu, okei. Hallintorakennuksen reunassa miehittämätön konekivääri. Tää ottaa käyttöön, jos siltä tuntuu. Se on vihollisen lähempänä niitä. Tais tuu sisäpuolelta. Jos ei näy ketään, niin pois täältä, niillä on hasmattisuppuvut ihan tarkoituksella. Joko se rautamiekka. Joo, täällä vanhas paikas, tunk mä pois. Ne domen eteen. Onko väkivalta jonkun tapa kommunikoida? No, on se aika universaali kieli, että painukaa vittuu. Sitten tilanne hyvä varmaan. Joo, häivätään. Löydettekö sen mitään täältä? Ryhmä alkaa seuraa Aksu-ryhmää. Ollaan siis tulossa täältä, kun poteta sinne päin. Kuitte, me liikutaan Southwestiin tätä aitaa pitkin. Mikä on tässä uudessa talossa. Siellä on compoundi Eastiin tästä. Ja siellä on vihollista. Joo, valot vilkkuu ainakin tuolla päin. Metsässä ei enää liikettä. Mites toi vartiotornin tilanne? Onko siellä mitään vihuja? Siinä ilmatorjuntatorissa on vihollisia. Ihmisääniä seinän toiselta puolelta. Paloja Southeast. Opa. Pikku hoidon.
rautamiekka on alhaamalla. Tuntuuko jostakusta, että sitä tähätään? Mitä sanoit? Tuntuuko jostakusta siltä, että sitä tähätään? Ei. Se on vihoinen. Mä ajattelin, me tiputo. Tää on tänne sotoaksessa. Iisti tota... aidalla on populla. Pikku, katso se sinne. Hetki, että saa paikattua rauta. Paikataan rauta tässä. Mikäs Aksu ryhmän tilanne? Jatketaan etenemistä, ei ole vielä löydetty sisäänkäyntiä. Okei. Okay. Taas vähän huonossa tilanteessa näköjään. Mikä? Että olen vähän ottanut asumaan. Okay. Saanko laitettu tornikitti ittees? En mä vuoda, mutta meinasin, että mä oon kivuissa ja... Valitettavasti morfiini on loppunut. Mulla saattaa olla vielä itellä. Mulla on itellä morfiini. Mä voin heittää sille morfiini, jos mulla on vielä ylimääräistä. Mulla on kaksi. Vihollisilta saa luutata sitten kanssa. Joku ampuu, en annakaan morfiinia. Great a motherfucker. Heti kun kuuli, että tuon morfiineja. Se haluu ne morfiinit. Yksi tipahti ainakin. Oliks muita kontakteja, kun se yksi? En ainakaan nähnyt, mutta jatko kattomista sinne, katsotaan. Joo, mä... Rauttis tulee ja katos. Jup. Sitten kun joku kerkee, niin mäkin tarviin... Mä tein tivan. Mitä nyt itseäni morfiini, jos mulla vielä on? Lataan. Okei, Rauttiksen pitäis nyt taas nousta. Noin. Siirry kattoo Ursus. Perkele. Mikä tilanne teillä muilla? Ei tällä hetkellä kontakti. Me breachataan sisään. Voit. Viholliset liikkuu IT-tornin luona. IT. Tuhoa suolaa tulossa, oot hyvä. Ilmatorjunta. En siis meinasin, kun mä katoin sinne päin ja mä en nähnyt mitään, niin mä vain toistin IT. Okei. Okay. Kestaks sai olla pienessä kivuis? Mulla olisi vielä vissiin morfiinia vai hetkinen. Oliks mulla kipuja vai? Jos saat niinku mild pain vaan, et... No kyllä mä varmaan mild painin, mutta muutenkin kestän. Ei se paljon haittaa. Joo, ei se mild paini paljon merkkaa. Joku mikä on muuten sun väritilanne, ihan vaan mietin. Eli saliini. Okei. Aika hyvä siis... huono itse asiassa. Katso siinä, kun oot pistoilla kans, niin... Laita sun reppuun. Katsotaas. Mietin vaan, kun tuota verta vissiin kuluu nyt paljon enemmän, niin se ei ole välttämättä varautunut siihen. Joku yrittää hiffata, että onko se muurin tällä puolella vai... Otaks laittais mun repusta pari saliin, niin lyöt muuhun. Onko... Yes, aksutiinikin. Reachota! Tonni yhteys. Niin kuin sä et voi self-saliin nähdä. Sitten kun saatte itsenä suoritettua, niin mennään tonne Aksun tiimin perään. Tosta eka... Otettiin vähän osumaan, ei mitään puhuttu. Ja siitä toinen. Tuolla vilahtelee vähän taskulampuja tuolla mätikössä 100 astetta. Toi. Tiedä, ootteko te kattonut näitä tyyppejä, mutta nää ei oo kaikki... Näytä ihmiseltä. Ei näytäkään, mä oon sitä sanonut, kans on jotain saatanan vahaukkoja. Komeita muovattuja miehiä ne on. Niillä on veistetyt naamat. Helias ei selvästikään kerro meille ihan kaikkea, mut liikutaanko me nyt teet? Joo, liikutaan vaan eteenpäin. Ei me varmaan tarvitse tällaisena iskuryhmänä muitakaan tietää mitään.
Pikku kattoo just sinne Eastiin, tai rautamiekka kattoo meidän perään ja minä ja Juku pusketaan tohon. Okay. Oh. Ai, fuck! Mistä tulta? North. Näkyy jo. Mikä Jukun tilanne? Oh. Niin olettiin tuota yli. Kauan ne kestää. Joo. Niitä vaan haukkoja. Ja kun mä spraijasin ihan minne vaan sattui tai sit se vaan otti niitä. Ehkä molemmat. No niillä on aika hyvä armori kyllä. Smoke. Siellä on vielä joku. Mennäänkö me? Joo. Nyt olisi hyvä hetki muistossa. Minä ja Juku juokset tuosta. Mä laitan nopea pikapandaket. Juu. Mulla on aika kova varen hukka taas vaan. Lanen pääsi tää aidalle. Tulkaa loppuryhmä sieltä. Joo, mä nopea laitan myöhemmin pandaket. Mä pääsen. Tullaan. Valot ne ei nyt ainakaan tuolta vielä tullut toi. Enkä sinne tota vestiä kohti muuria pitkin. Onko? Yrittäkää saada IT-torni yvälle, joo. Onneksi tässä on tää paksu muuri. Ei näkyykö täällä mitään reittiä sisään? Ei oo näkynyt mitään. Mitä se sanoo? Porttia toisella puolella. Mä ajattelin kans. Ei oo viimeisiä viimeisiä. Eiku hetkinen, tossa on se yksi. Haluutko? Varanappi. Joo. Ei ollutkaan ihan hyvä erää. Kattakaa sitä ilmatukitornia sitomalla. Siellä ei ilmatukitornin päällä muuta joku konekivääri. Miehittämätön. Jaha. Sumas, mursu kuoli. Jep. Ja. Siellä se mursu vaan on. Mursua takas, mursua back. Tuota. Onks siellä joku isokaliberinen sniperi? Laukaukset tuli tuolta kompleksissa sieltä Northeastissa. Ei pöytä jäädä tähän, liikuta tonne. Joo, liikukaa tämä. Ehkä mun nyt olla kuollu vai? Au! Mitä tilanne on? Tää saavuttiin just tähän portille. Kuka loputkin sieltä suojataan täältä? Suojatulta kiitos.
me tullaan yli. Mä tartte paikkaas. Ja muuhun sattuu. Okei, okay, lähtekää vielä yks mun mukaan, käy tuon konttialueen lävitä, niin sitten on safe. Tulos. Kuka tarvii? Minä tarviin lääkintää vieras mennessä toi Aksun perä. Ja mä sen jälkeen. En mä tiedä tarviiko. En mä tiedä tarviiko mennä pitää sen oven. Ilman. Sä oot vähän kivuissa, saa mut paremmin kuin pienes kivuissa. Joo. Onks tikku pystys hyvin? Jammas. Ilmatorjunnan päällä on mies. Paikkas mukkans. Ah. Vieläkin on sen mies. Tuleeko se siellä tornista vai? Alue pitäis olla safe. Tekää niitä torniketta, joista vuodatte. Joo. Laita suhun 500 se menemään. Joo, se voi tässä kohtaa olla ihan hyvä erää. Joo, täältä smokeelta ei nää paska vittu. Mä näen niinku 5 metriä, että... Noniin, nyt rupee näkyy. Tikkumaas. Potilaalla. Pumppu alakkas hakkaamasta vai? No mitä reikää edes? Helvettiä täällä tapahtuu. Ei sun sattus... Ei sun sattus sulle vähän verta laidat. Tornissa 2. Ei paljon. Onks kukaan nähnyt mitään medikaalitarpeita missään täällä? Tää tuossa offroadissa on niitä pakkeja. Eli onko? Okei. Jos teet kittejä, joo siellä. Ei mitään kuolaliuoksia tai vertaa näkynyt missään. Ei oo vaan. Tai medikitti. Medikitti pitäis spahuna. Tarvii varmaan lopettaa joukkueen heikon jäsen ja ottaa veret siitä. Ei se oikein toimi silleen. Aijaa. No se olisikin kyllä, että ottaa ruumilta 7 litraa verta. Okei, tikku tos keräilee itseäsi jonkun aikaa. Team Aksu, tai Team Sininen ja Jeremias vois ottaa ton... mennä kohti tota IT-torni. Jep. Onks teillä panoksia? Aa, mä annan sulle sen lippaan. Onks kukaan tiputtanut itse? Ei. Omassakin on puolet. Mulla on repussa. Saanko kukaan IT-tornin päältä sitä yhtä miestä? Okay. Tämä yhden sieltä. Okay. No, jos täällä on jossain vihun ruumiin tai niillä on M4-kuu, niin ottakaa ne. Ei, mä täältä vähän medikaalitarpeita, niin... Sitä Jeremias kuuntuu aika. Viisi. No mitään riipäkää mun maikeja vähän. Joo. Eihän se oo kuin large amount, mitä susta lähtee, että eihän susta... Mulla on rynnäkkökiväri sun päähän kiinni tällä hetkellä. Ei musta tuntuu, että niitä on ollut tässä näin aika paljonkin mua kohti osoitettu. Painetaanko me toi compoundi ylös asti? Tai toi IT? Se on ottaa, että oli yksi pystyssä. Tyhjätään koko compoundi. Niitä ammuksia kyllä kelpaisi, oliko jollain? Mulla onkaan tota... repus. Miten mä revin niitä sieltä? Repust ei saa, kun hiira rullalla. Eikö? Ei, sun täytyy olla tajuton, et saa aceista. Itestä tippui yks. Okei, kunnossa, nonni, let's go. Mut, niin jos täällä on vihuruumia tai jos mursu pystyy luuttaamaan, niin mursu voi ottaa sieltä niitä lippaimeja.
kun mä en jostain syystä pysty. Pikku pitää katseen tuossa IT-tornissa. Rautamiekka tuijottaa ove. Okay. Helvetti se on. Siellä on joku haikalipari. Nortiisti kampaudin katolla. Ei oo näköyhtä. Käytäkö te kattoo ston bunkkeri? Ei. Bunkkeri ette mene. Bunkkeriin ei saa mennä. Näkyykö sitä edes tosta? No se pysyy ainakin maissa, jos ei muuta. Niin, mitkä sä näyttäis tulittavan noita vähän? No, ammu sinne päin. Oon joo, mut mä mietin vaan, että onko se jonkun seinän takana. Pitäis vähän rajoittaa tätä ampumista, kun mulla on nää muutama lipäs jäljellä. Voi olla. Eiks ne oo 100 tai 200? No 200, mä oon ampunut niitä 6 kappaletta. No kyllä sussit piissa. Siis mä oon ampunut 6 kappaletta, se 200. Kyllä mäkään näköjään pystyn luuttaamaan näitä. Kans. Mitäs oikeesti, mitä paskaa? En saa. Mä en saa. Sä oot kattomassa sitä ove. Joo. Juu, ota silt kaikki niinku medikaalia parit. Niin ja ota se pisla kans, siitkin saa yhden lippaa. Ai, joo. Mulla ei oo reppua lainkaan. Joo, ihmekäs sit. Laitetaan sisään itensä. Kuit. Eipä katso sitä ovea siellä. Joo, ei oo hyvä idea kiivetä sitä ennen kuin saadaan nää tältä maan tasolta. Että tämä täs just kato. Ei, siis ovi, tän compoundin ovi. Aha, sitä. Pitäisikö se rakennelma paikka cleanuppa eka? Sano täs jommi. Onko se kuin kuuma se sun pyssys? Tuolla ainakin näkyy joku tyyppi sitten. Mä avaan tämän vaikka itsekseni, niin jos musta ei kuulu, niin tulkaa auttaa. Seurataan sitten tätä aloittotiimi. Sisällä itessä. Aloitan sisäänmeno. Nyt räjähti joku. Vihreä tuota, ottaa pointin, punainen tulee perässä. Onko? Onko? Compoundin northeast kulmassa on 2 vihollista vielä. Taking fire! Kuka ei tipahtunut? Ei. Ei. Mä breachaan tätä IT-tä. Onks tää IT-torni? Toi. No, ai okei, okay, joo, ei sit mitään. Eiks joku luutattu niitä lippaita? Ei onnistu lippaiden luittais, kokeilin takki vielä. Eiköhän se ihan hajalla. Mikäs tuolla on?
Täällä on pakko olla ihan hitosta populaa äänistä päätellä. Vissiin tuolta kuului se huuto. Muut paitsi Akso alkaa pyörittää sitä compoundia, mä menen Akson perään. Ite hallussa ei pakannata tulla. No mä olen tässä portaiden alapäässä sit. Pohjoispuolisessa rakennuksessa kaksi äijää ton ikkunasta ton opiakossa. Koetaan te katota. Hallisti putettu yksi. Toinen tippu mies. Vittu, on teillä hyvä armori. Joku MTF. Älä ees yritä. Purota se ase. Back from the dead, motherfucker. I'm back. Joku vieras, mikä tilanne? Vittu. Siis oikeesti, miksei... Omaassa. Mennään kiitosta. Onks meillä verta? MTF maahan! Jeremi on ottanut asumaa. Otetaan vähän lasta. Se näinkin. Musta ei koskaan tuolta vai? Mä mietin, että onko se tuolla. On siellä ylhäällä. Joo, mäkin just näin. Menin makaamaan sinne. Joo. Tähän ampuu, tästä on hyvä. Vasemmalla kuuluu jotain. Älä mölle. Kirkasta. Onks vihreän tilan? Rauttis on kondeksis. Ereä, tikku. Kunnos, tyhjänä viimeistä hakemusta. Sä voit käydä nyysiä sieltä mun ruumiilta lisää. Mä paikkaan äkkiä itten. Heitä granaattiosa. Heitän. Taking fire! Tikkumaas. Jukurtti, saisinko laastaria?
Onko se rautis? Joo. Rautis. Joo. On tyhjä. Joo. Tikku ja rautis. Kentäkää toi. Varasto. Mäkkiä tsekkaa täältä. Tikku ja rautis menee toiseen varastoon. Täällä on tuo yksi hengissä oleva vihuhtajuto. Varmaan meitä on muissa täytön. Mä pistin sen nyt vangiksi. Nordisissa tulee yökkästä. Ketäkää te kaksi? Yli. No niin. Au. Neljäsen. Tyhjältä näyttää, katon yläkertaa. Oto. Maahan. Tikku maas. Pysy paikalla, saatana. Niin. Jumalauta! Näillä on niin saatana hyvä armori, 9 mm, ei tee mitään. Mikäs sinisen tilan? Löysitettiin Intel ja saatiin tää yks rakennusvarasto tyhjäksi. Juuri tultiin siihen johtopäätökseen, että me osataan käyttää tiikerihaisteroita. Ihmemme täällä. Mä yritän hintata sulle, et saa mun saadikko. Mä vuoden tässä samalla aika pahasti, eikä oo mitään. Mä heitän itseäni torni. Ei pysty, mä heitän itseäni torni. Ei pysty reagoimaan millään. Ja multa lähtee tajuhelle, mä nyt pistän itseään kuntoon. Ei, mä vaan jäin. Raattis olisi sä voinut paikata mut. Hei, me löydettiin kohde, me löydettiin kohde. Kattoa yläkerran, niin sieltä mä tulin. Ja mä oon aika huoneessa hapessa joku muuten. Ja, no niin, ottakaa smakea. Onneksi ei oo granaatteja. Tässä on muita ammuislaatikko. Joo, mä koitin, mä en saa tehty interaktyä silloin. Joo. Sit kun lääkintämies kerkee, niin mua sattuu. Joo, ja mulla on larke. Pumppu hakkaa, mut mä ennen kuin tajua menetän vielä. Ah, oh. My bad. Jaha, taas. Näillä pihalla on tilalla.
Aika huono. No joo. Täks pihatukea? Ja no, tuo ammut kohti. Mä en enää mene tohon huoneeseen. Tai joku muu sinne. Tänne sopii. Kerätään täältä oikealta. Täällä on hallissi tammusboksi, mistä saa 50 lipasta noita p-mäke... Häh, much better. Medikki pysyy sitten tässä hallissa, missä on ajoneuvoja ja ammuksia, niin jos tarvitte medikaalia, niin tulkaa tänne. Tyhjä. Meidän kohde on täällä. Tuossa astetikku. Jatka sen vaan. Käti vaan. Heitä! Rautamiekka seuraa tikku. Siellä. Mä käyn kattoo tänne lakarron. Joo, mä tuon kans. Katto näyttää olevan clean. Okei. Okay. Katto clean. Sitten mennään vaan pois. Joo. Ja mikä sulla on siinä mässis lyijy? Mikä sun mässärin lyijytilanne? Ihan hyvä, mä just kuolin nyt. Ah, okei. Okay. We are emptying the compound right as we speak. I am going to call to command. Sit back. Curiously enough, what do you mean they weren't human? They were almost made of wax. I know it doesn't make any sense, but then again, this line of work, not much does. I mean, no, it does make sense. We've seen the same guys out there. It's fucking nuts. Yeah, they indeed look like vax. Have you got any information about them? I've got no idea what they could be. They're not human. Yeah. They're almost, I'm not sure. I don't think I have any information. I don't know what you already know. You know as much as I do. Yeah, well, we know jack shit. Yeah, pretty much. Right. Kyllä, ei nää ainakaan ihmisiä ole. Mikä on meidän evakuointisuunnitelma? Tässä on kun komentoo yhteys. Lukas joku tänne Sautin puolelle pitämään tätä ovea, mikä onkin juotavaa nyt. Mä tuun. Kalla. Tulee. Pidä toi ovi, toi on tsekattu noi huoneet. Okei. Okay. Mä menen tähän huoneeseen. Joo. Have you seen anyone else alive in the compound? Anyone else than those beasts? Being like normal people, haven't seen many. Some soldiers, but that's it.
they're not really alive anymore because for some reason they don't like to be ordered around. We tried to be nice, you know, we told them to put their hands up and, you know, get on the ground. Onko kukaan nähnyt täällä rekkaa? Millaista rekkaa? Well, that's how the job goes sometimes. Edellisessä kompleksissa oli kyllä rekka. Onko se tota... Semmonen missä oli kontti. Onko se tyhjä? Onko me tyhjennetty se? But to be honest, they were putting quite a resistance. You know, to the extent that we're running out of ammunition. Tiedä. It's bad. I heard I Sininen kävi ton varasto hangari läpitte. They got some very strange gene mutated soldiers who just don't fall down. You fill them with lead and they keep walking. Yeah, not okay. And not only that, their armor is so good that 9mm doesn't. He must be like Tiger Shark steroids or something. Yeah, pretty much. Yeah, yeah, yeah. It's insane. So, that's yeah. New. But in this line of work, something new is nothing new. Yeah. Expect the unexpectable. Damn straight. Yeah. Makes no fucking sense. Ja täällä on ammustivan. You know what you were transporting? Tiedoksia Lyyräs hallissa oli ammusboksi, missä oli 50 näitä 30 M4 lippaita. Not sure I'm clear to tell you, I'm sorry. Okay, eli meillä on tulossa apuvoimia tässä. I dropped it when I dropped the package when I was sininen ryhmä voisi mennä katsomaan sen tota tai rearmaamassa ja sitten otetaan se bunkerin ovi haltuun. Joku voisi mennä heidän mukaan. Oliko täällä ammuksia jossain vai missä? Siellä hallis, missä joku on. Siis sen tiimin mukaan, mikä tulee rearmaamaan vai? Rearmaamaan ja sit menee katoon sitä tota, bunkerin ovea. Sä tiedät, missä bunkeri oli. Joo, kuitti. Täälläkö? Ei mitään hajua. Ei, se oli tuolla Eastissä, vissiin. Eastin puolella. Mm. Niin, tai se on... Jostain sinne. Joo. Joo, sit kun mä vaan näen sen, niin mä tiedän kyllä, missä se... ei siellä. Se on tää halli. Siellä on joku... Täällä on ovi. Sitä vitu tessiä tänne. Haustalas! Agentille tehdään. Missäs meidän agentti on? Se on tossa mun vieressä. Okei. Does Mr. Agent need anything, any intel or something from these buildings? No, I was just here for a routine drop. Okei. Okay. Missä päin se oli se Hemmetin toi rearmi? Mennään sinne. Sautin puolella. Sautin. Siellä jokun hangarissa oli rearmi. Okei. Okay. Joo. Okei, haluan vaan se. Tästä pian. Okei, okay, follow us please. Hei, mitä vittu? Sä hyppäsit. Okei. Okay. Sä hyppäsit, ei mitään. Vakava. Missä niitä ammuksia on? Täältä et pääse. Oh, we there. Okay. Ammusboksin nor... Ammo is right here. Yet another fallen man. You can't properly loot them for some reason. Yeah, that's weird. And we were told you should be able to. You can loot them. But we can't. Weird. Well, that's weird.
I'll take his vest so I don't catch a stray shot. No. Mikä oli ohjeistus? Rearmaatte ja sitten menette bunkkerin ovelle toi vahtimaan ovea. Ensimmäinen osio on jo paikalla. One MP 740 bullet mag. Maybe you can use it. Thank you. These cars are empty. Okay, yeah, most of them. Let's go. We are going to keep the rear. Bunkkeritiimi, merkakaa paikkana kartta. Me ollaan aivan siinä niinku kiinni. Mä en tiedä missä päin olisi tämä kyseinen bunkkeri. Varastoalueella, iso hangaari. Missä päin varastoa enteransista? Laitettu. Voit. Tää löytyy maagista suolaliuosta suoraan CS-jonneista uutettua, niin okay. Saadaan kaikille hyvät suolatilanteet taas. Jei! Varastobuilding. Okay. You cleared the main complex of hostiles? Hazardous. What did you say? Have you cleared the main complex? I'm not sure. Actually, I have no idea. Yeah, nice. Eli agenttia saattavat voivat mennä sinne varaston lähelle, siihen entranselle. Mä tulen perästä. Jahka mä löydän vaan itselleni niitä lippuja. Okei. Siellä on semmonen tuo polvenkorkunen boksi. Siinä on lukee ammunition. Joo, nyt löytyy. Hieno. Okei, me mennään. Ima check this car. I suppose the warehouse is right. Nope, nothing in there. Where is it? Mennään tonne bunkkeriin, niin pistetään kaikilla vähän puolella tasapaino kuntoon. Are you okay, agent? Yes. Nice. I'm just asking if you have any wounds, so you can get fixed. I believe I'm okay. Oh, nice. Okay, good. Let's go and rock and roll, boys! Yep, you're perfectly fine. Alright, fuck faces, get this fucking done. I have a lot of blood. I mean, a lot of blood. You fucking what, mate? You fucking what, mate? Eli sitten kun saadaan kaikkiin lisää ES-jonnesuolaa, niin bunkkeri on tarkoitus. Thank you, doctor. Liarata kanssa. Sitten varmaan agentti mukaan tuonne bunkkeriin, vai? So, will you stay out here or come with us? Tonne. I'll trust your judgment. Right. Luotetaanko me tohon agenttiin silleen niinku sataprosenttisesti?
No, on sillä aseet jo annettu, että eiköhän se ole. Niin, että kaikki on menetetty periaatteessa. Okei, so, Mr. Agent, you are going to keep our medic alive. Tuolla sun savillas, vai mikä sulla? You're his body now, and we are going to check out the bunker. Right. Or if you want, you can stay here. I'll trust your judgment. Okay. You're now the medic's body. Her Yugu is the medic? Yeah, Yugu is the medic. Onkin tarvii kyllä jotain juttuja. Näköjään. If green and blue are okay, start clearing out the bunker. Shop. Sininen valmis. Sanokaa käsky. Vihreä valmis. 3, 2, 1, sisään. Sisäänkääntiä puhdasta. Niin ne ottaa pointia ja jatketaan eteenpäin. Sikäl vähän harmittaa, kun tässä pyssyssä ei oo full auto. Voi vittu. Mene maahan makaamaan, MFT! Se siit permadeetist. Mikä granaatteas on? Mä smokeen näistä. Heitä smokea. Älkää pistäkö respawnia, jos voitte välttää. Ja sain parasta työremiäksen. Jere tarvii apua. Missä? Jere on vähän huonossa. Mene ylöspäin, joku on tuolla portainen yläpäässä. Onko granaatteja tai mitään? Täällä on paha tilanne, mä laitan nopea tornikoita. Heitä vaan sinne päin, jos näet sen. Ei näy mitään, eikä kuulu mitään. Laitettu. Liidaa vatsasta vielä kovaa. Joku missä oot? Mies tarvitsee apua. Joku. Saatiinko se mies sieltä? Anna se pärrää. En tiiä. Sit heität sinne granaatin. How hot in there? Joku. Tarvitaan lääkintämiestä. Okei. Rautti sen ensin, mä tuun perästä. Okei. Mennään ihan vaan kävelemään. Tuu tää katsomaan. Siinä on semmonen tuo kurkistusaukko, semmonen hemmetin leveä. Onks kenäkään granaattia siis? On, mutta siitä ei ole mitään hyötyä tässä kohtaa. Smaketkaa se. Jos on lisää smakea, heittäkää sen suoraan sen naaman eteen. Faili. Okei, se on tuolla. Joo. Ei, ei mitään. Neljä smokeja. Olis voinut olla. Niin olis voinut olla, mutta ei ollut. No. Ampuuks se siitä vaan vielä läpi vai? Joo, se ampuu niinku siitä tuo reiästä. Kyllä jos vaan saat sen pään näkyviin, niin sitten, mut se on vähän hankala. Mä jään on vieressä siellä. Se on mais, tuli seis.
Ei tää vittu. Jaha. Soldier, what? Mitä? Siinä bunkkeri edes ei kannata sitten kovin pitkään pysyä. Jaha. Miks sä raj... No. Pääseekö sieltä sinne? Pääseekö? MP... Oh, no. Ei halunnut. Rautamiekka menee vieraan kanssa sinne tähän äskeiseen bunkkeriin sisälle, pikku hoitaa sen. Ok. Mä katson tätä kun nokkaa. Under fire! Olla ainakin yksi vielä sisällä. Mä yritän katsoa tätä nurkkaa, kun täältä puiskee välillä. Tää niin. Vieras maas. Korjaan. Jos joku vipillä nautinnolliset hetket siellä, eli siis kysyin tilannetta enemmän. Tässä saatiin Jeremia pystyy. Right. Ollaan tulos teille. Terä. Miten teidän selän takana oli yksi tommonen? Joku se toinen ryhmä, jos tuntuu siltä, niin voi mennä eteenpäin. Takaryhmä etenee. Oi! Klik! Bunkkerissa ampuu taas, onko siellä omia sisällä? Täällä on omia sisällä. Joo, tää bunkkeri on hoideltu. Viimeistellään tää, onks nyt kaikki? What the fuck are these guys? What the fuck? What the fuck? Au. Täällä on jotain wall shiftereitä, mitkä tulee seinien läpi. Olkaa varovaisia. Me ollaan säilytysosastossa sisällä, niin. Vieras rauta, ootteks te kunnossa? Juu. Paikkaa nytten. Okei. Taas tää vittu ysimillinen vittu saatana, mutta joo se ysimillinen. Joo se ysimillinen ei teho noihin. Go. Voidaan tehdä taas vaikka. I will keep back. Go. Tyhi. Joku. Joku tarvitaan. Tarvitaan. Double tap V. Sin Viagra. MFT, mene maahan makaamaan ja kuole! Oi vittu, on ei se. Oo ketään. Nää saa vissiin auki, ainakin äsken. Opas sinä vittu saatana sinä! Joskaan ylitä! Joo joo! Oikeassa kulmassa vai missä? Keskellä, ihan keskellä. Joo, keskellä. Oli piilossa. Meni piilo. Joo. Hei, mä pistän naatte. Joo. Onks siellä toka bunkkeri vai?
pyöritys. Varo vasen. Tippu. On, mites toi tossa suojan takana? Se oli se, joka oli siinä suojan takana. On. Jukun kanssa. Se istii jatkuva käytävä, ei oo vielä tyhjennetty loppuun saakka. Pysy siinä kontilla. Mikä sulla on vasemmalla puolella? Ei tarvi mennä pidemmälle. Katso sen vasemmalta laitolta, että menee. Joo. Näin, jos mä tipahan. Oletko se missä kohtaa olisi mennyt saltti? Onko tässä kulmalla missä? Sauhi, mitä? Mennäänkö portaista vai? Oletko menittekö sitä saltti ollenkaan siinä käytävällä? Me ollaan siellä. Joo. Mennään vaan tästä sisään ja... Tää on vittu. Toisaalta me voitais mennä tästä ylös ja tuua ylhäältä alas. Joo, sitä mä menisin. Okay. Ootas, onko mulla yhtään morfiinia, että mä olisin vähän piikittäin. Tosta noin. Vähän sitä hyvää kamaa. Missä se räjähti? Vierataan täällä vieraa ja meidän vipi kans toi tauttiin jäävää tunneliin. Katsotaanko siitä sisään? Perseä se tuu sieltä. Tota, mä katon tonne pitkälle, jos sä haluat mennä sinne. Tästä ei pääse sisään. Mitäs sininen tiimi? Meinaatko? Nonni. Ihan hyvin. Katsotaan just näitä mestoja. Vittu, eihän tästä pääse mihinkään. Niin, on kattavasti. Vittu, mitkä tikapuut. Joo, tää on siis oikeesti ihan ihme mesta. Jo tässä on ollut arkkitehdillä kyllä pääsärkyä. Vois joku kysy Heliokselta, että minkä näköisiä noi kammiot tai mitä liian säilytyspaikat on? Oikealla siellä takana päädyssä. Keskellä valoa. Okay. Tippu. Hyvä. En tiedä pääsekö tossa sisään. Selvinnyt. Kattokaa se auto, että siellä ei ole kukaan. Viilossa vielä. Niin... Etittiinkö me jotain rekkaa, missä on kontti päällä? Ei. Ei, okei. Okay. Okei. Okay. Tää konttirekka oli muutenkin pihalla. Ok. Säilytys! Oliko nääkin ovet lukossa? Joo. No. Okei, okay, eli jos jossain isohkossa ovessa näkyy lappu kautta jotain, missä kerrotaan, että mitä siellä on sisällä, niin siitä ei mennä eteenpäin. Pitäisi olla melko selvästi merkattu, mikä on säilytystä ja mikä ei. Kuitte. Hei. Saltti valmis, lähdetään takas. Huomasitko te, että täällä oli sisäänkäynti? Ne sisäänkäynnit on semmosia, mistä menee isohko rekka kautta laivakontti läpi. Pitäis olla? Nää on ihan tämmösiä niinku bunkkerikäytäviä. Mäkin mentiin just yhdestä semmosesta. Onks joku tuu tänne mun kanssa? Mä en halua mennä yksin. Missä oot? Paitsi että mun pitäis käyttää vähän tuota käytävää, kun tuolla on kontaktio. Täällä yläkerrassa on... Ja ase ylhäällä. Juu. Itse siilailettu. Paha naama. Lipas. Älkää tappako ketään, jos ei se yritä tappaa teitä ensin. Meidän ei varmaan tarvitse mennä. Tätellä häntä. Meillä on todennäköisesti kohde. Kohde silmissä. Toinen bunkkeri klearattu. Bunkkeri sama. Tulkaa vähän sitten eteenpäin. Oma.
Joo joo. Mä käännän tätä tykkiä vähän pois tieltä. Mä saatan nähdä. Pois tieltä. No, ei vaan vahingossakaan tuu yhtään niinku... Luotia ammuttua sillä tuohon suuntaan. Ei yhtään. Ei. Mä saatoin löytää sen kontin. Ei tästä yhtään kertaa tuu painettua liipasin taas siellä joku liikkuu. Tää on kyllä... Ei tee yhtään mieli ampua tuosta. Sen kontin numero K16394, ei 304. Mitä sanoit toista? Onko kontin nimi tai numero K16304? Jos jossakin on tekstiä, ette mene sisään. Ei tarvitse mennä. Se mikä meidän tehtävä on. Ees. Niin, sieltä varalta, että et kuuluu vierasta, niin se kysyy, mikä meidän tehtävä ees on. Oletteko te pystyssä? Se jäi, mutta se seisoo. No, okei, sellainen. Siis ne on oikeesti teet jostain saatanan savesta näin. Mikä on mursio joku tilanne, kun ei vissiin tullut radio vastausta äsken? Ei kontaktia. Elvä. Pistoli. Oliko siellä piilossa joku? Ei, se telotti ton tyypi. Aa, hyvä tietysti. Hei, meillä on nyt se paikka halussa, mitä me todennäköisesti haettiin. Okei, pysykää siinä sitten. Ollaan nyt jossain sivukäytävähuoneessa paria parraksi ja klaraamassa. Ole minä. Niin nää on niitä ovia, mitä ei saanut avata. Joo, elää vaan ovia. No, mä vaari. Mä vähän kyllä tekee mieleen. Niin. Nee. Se on kyllä, että... Vedetään sitten me nyt ihan siltä ajatukselta, että jos nämä saatanat aukeaa sieltä juoksee ihan vitusti väkeä, niin mennään tuohon käytävälle. Hyvä idea. Ja ku... Hei, onko siellä joku sisällä? Niin. Halo, onko täällä kettä? Tuusty perkele sieltä. Avatkaa ovet. MFT, avatkaa ovet. Tuusty vittuu sen. No, mutta ei ainakin... saa olla hauskaa. No ei, mulla on ollut hauskaa, mutta varmasti siellä siville. Niin. Ei kato, mutta hirveitä tota ammuntaa ja luotien räiskettä, niin pitää sinne mennä piiloon sinne. Tarvii varmistaa. Otetaan semmonen taktikuuri seksi asento, tuu tuon mun taakse seisomaan. Ah, tämmönen korkea matala, joo, kore. Tuossa yhdessä on paljon pienemmät ovet kuin noissa muu... Mitä? Hetkonen. Mä tesmasin mun valoe, milleen se... Joo. Ei vittu, mä saan avattua tätä envi. Joo, ei siellä vaan oo mitään. Onpas. Eikö ole? Ei se tuu sieltä.
mitä tuli, mitä helvettiä? Hetkonen. Häh? Aha. How is it going? Yes, mene. Ei täällä ole mitään. Ollaan valmiusasemissa. Jep. Kirjasta. Putsattiin toi käytävä loppuun saakka, mutta otettiin takapakki. Okei. That's the fucking fucked up situation here, man. Sininen voi ottaa kärki. Pieni hetki, tämmönen pieni taistelu. Yeah, part of the job. Love the job. Vieras ja Jere alkaa edetä. Vittu! Ja rautamiekka seuraa. Aika. Aksu hoitaa itseä, kun toi siinä kaksi. Joo, mä oon valmis. Vittu, mentiin. Ei, me seksiasento meni kesken. Tuus takas. Ai, aha, okei. Okay. No niin, saatinko me tähän näille oville jo jotain? Aikaa avokko niitä. No, ei avot. Everything labeled as something something number, don't go in there. Hei, kato, tässä ei oo numeroa, tää voidaan avata. Päästä vittu. Täällä on kaksi sellaista. Hmm. Kahdessa ovessa ei oo numeroa, saako ne avata? Ele avaa. Älä please avaa. Okay, so this is clear, okay? Does the compound go any further? Meneekö tää yhtään pidemmälle tää compound? Ei oo ainakaan nähty. Kolme ja yksi kutsuu Helios. Ollaan taidettu saada bunkkeri säilytystä lukuun ottamatta haltuun. Ei olla menty sisälle missä on numero kautta jotain. Kuuluuko sä mitä? Ei, mutta tosta punaisesta viivasta näkee läpit. To keep Jeremias from those bunkers doors. Could you keep Jeremias out of those bunker doors? Käynyt katsoa saa. Pulikko, ette saa mennä lähelle. Mä ammun sut. Voit kosketa. No ei vitsi, vihdoin. Oh. Odottelut, mä kuolisin joka päivä. Voi hoitaa sen tässä ja nyt. Okei, eli jos... Ylhäältä tuli käsky, että jos tiedetään, että se on turvallinen, varmasti, että se on turvallinen, voidaan mennä katsoa sisään. Mut minulta ette saa lupaa. Me lähdemme nyt poistumaan tästä kompleksista. Ulkona on lisäjoukot jo saapuneet. He saa hoitaa nämä konteinerit. Eli eiköhän lähdetä takaisin pinnalle. About time. Mä odotin noit sanoin. Okei, okay, we're moving out. Mun tapot. Our work is done. We are going. Topside. My FPS fucking died. Olkaa silti varovaisin, jos täällä on vielä niitä saakeli seiniä läpi sihtaavia pahaukkoja. Ja Sininen katsoo vähän taakse. Ja pitäkää silmä kovana noita KK-pesäkkejä. Get on the other side. Fuck bingo. Onko sen vasta? Joo, bingo. Yep, you run to other side too. Mä katsoin posaussalla. Tää mitä? Mä kuulin jonkun posauksen. Fine.
Mistä kuuluu? Mä veikkaan, että ylhäältä. Vähän niinku Eastist päin jostain oikein kaukaa olis kuullu. Mikäs vittuu siitä? Okei, eli vaikka nyt takaa kuuluskin jotakin, jatketaan eteenpäin ja sitten kun päästään teleporttipaikalle, niin pitäkää silmät auki. Siellä saattaa olla turhaa paskaa sitten menossa tuolla ulkopuolella. Katottiinko me tää? Juu, katottiin me tyhjennettiin se just. Joo, mä en muista nähneen tota. No siis mäkin juoksin ihan ohi. Hypätään pihalle sitten vasta, kun kaikki on kasassa. Punainen, tuu pois sieltä vai tulitkö? Hyvä. Sotilaskuri. Ei pahemmin tunneta täällä. Sitä syystä. Raitti on klaar. Jätetään vielä miehiä. Door is clear. We're missed. Oh, okay. Nothing. Kolme, kaksi ja... Kulikku. En muista. Missä se on meidän Knox? Touchdown. Sehän just tässä se on. No mitään herrasta. I was wondering where you... Ninen pitää perää, kaikki muut liikkuu nyt jumalauta. Ei, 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 ei. Niin, vauti. Jepi, se on ovi. Okei, vihreä ensin pihalle. Okay. Right. Silmät auki sitten. Tuijota sitten tuolla paino. Tämä. Terve. No niin. Riefitin. Mites meni bunkkeri Clearos? Se no, paremminkin. Kuuluu, että saako vittumaiset puolustukset? Oli kyllä. Pari fihtiä. No, joku muu diila sitten kaa tällä kertaa. Ai, no se ei oli. Teen kyyti odottaa tuolla kopteri tuolla portilla. Sinne päin vaan sit kun olette saanut aikaiseksi, niin pääsette hörppiin lämmin kahvia. Känken. Pojat, mua epäilyttää tää hyvin paljon. Musta tuntuu, että meidän jotain eliminoida. Sama. Tekee omat päätöksenne. Mä koskaan nähä kattonut SCP-leffo. En oo, enkä tuu. Eläkepäivät 40-vuotiaana. Te vastaatte tuleen, jos ammutaan. Mitä jos laitan kävelemään? Ei, toi maata on hangaadis vielä jumissa. Tämmönen metagame by the way. Jei! Kun se pää... Channel switched. Aksu stäkkiin klissi. Okei. Mä listeis 7 tyyppiä. Joo, mä vähän ajattelinkin, että Aksu ja Vieras oli ne, jotka dööräs eniitä. User joined your channel. Niillä on 8. Jos hes. Suhteessa, että bleedouttaja ei lasketa mihinkään, mutta ihan sen mieltä sen loppupelissä. Mitä, did our MTF group get wiped out, or are we still alive? Dodi. Knox, thank you. Yeah, thanks. I'm gonna do the debrief in Finnish, so you can leave if you want to. I will stay with my new friends.
Okei. Eli, mitäs meni? Joo, ihan hyvä omasta mielestäni toi. Joo, kyllä. Mä helvetin supersotilaita siellä oli. Mulla on mikset tunteita näistä uusista medikaaliasetuksista kyllä. Joo, voi olla. Joo, mä voin sanoa, että huomista ajatellen voisi palauttaa ne ihan. Sä pystyt kans ihan missioonikohtaisesti päättää ne, niin voit laittaa sinne. Kyllä mäkin olisin sen kannalla. Muistaaksä, mitä mulle tapahtui sille missufilille? Muistaaksä, mitä sille missufilille tapahtui? Ai niin. Ja sitä paitsi, jos servu jo pakottaa asetukseen, niin missu tuo ei pysty sanomaan mitään sille. Ai niin joo, sitä ei voi sille. Pakin voisi tosiaan pitää. Mut joo, toi... Menitte sisään vähän eri suunnasta kuin mistä mä ajattelin. Mä olin ajatellut, että menitte suoraan pohjoisesta. Plus ne stamina-ongelmat johti molemmat siihen, että peli, missu oli puoli tuntia kulunut ennen kuin te pääsitte edes lähelle ekaa partioa. Niin, mä sanoin 100 kertaa, että jaetaan sitä kamaa, mutta ei käy. Mikä on seuraava? Räytti, siinä on yksi ongelma. Jos mä olisin heittänyt silleen niitä mäkeä, niin sit saisit olis se painavampi. Sillä ei ole mitään väliä, jos niinku, sun, jos sulla on 10 lipasta, ne painaa tyyliin 1,5 kiloa kipaalle. Älä keskeytä. Me ollaan 22 kiloa painavia, niin jokainen voi ottaa yhden. Niin se ei paljon tunnu. Se oli savimies. Niin. Niin takia sillä oli niitä ongelmia. Sitä just. Et... Se mun asekki painaa sen 5 kiloa, mun reppu painaa 3 kiloa, mun liivit painaa 5 kiloa. Niin, mutta ei se silti sitä estä, että oltais voitu sulta ottaa hiukan painoa pois. No, mutta joo. Ei siitä muuta tarvitse todeta, kun ehkä niitä olisi voinut jakaa, mutta... Niin. Mutta ei kelvannu. No, siirrytään eteenpäin. Joo. Niin. Toi... Kuulitteko te siinä, ennen kuin teillä tuli ekaa kontaktiin, niin kuulitteko te ampumista sieltä peisistä? Ei. Siellä päätti, joku 3 skuadia päätti yhtäkkiä alkaa ampua Knoxia seinän läpi. Joo. Okei. Okay. Mä olin ihan paniikkimoodissa siellä saatana koittamassa saa niitä rauhoittua. Ja sitten se lampsi tekoälpä teki sen, että ne ei rauhoittunut sitten enää lainkaan. Vaikka mä copypastesin, niin ei enää rauhoittunut. Lampsilla pitäisi olla, jos sä ratkikkaat niitä vihuja, niin sä voit painaa disable AI. Mä tein sitä disablointia aika monellakin, se ei niinku tehnyt mitään. Ja siinä tooltipissäkin luki, että se disabloi vaan se talojen clearauksen ja jotain lentokoneista. Eben. Ja se lampsi johti myös siihen, että sit, kun te menitte muurin yli, niin sieltä tuli se joku 6 squadia teitä naamaan, sit, koska ne ei totellut mun käskyjä mihinkään suuntaan. Mut siin tuli sit vähän actionia ainakin. Niin. Ja vähän vieritti jo meitä. Joo. En mä kyllä tiedä, en mä etäis välttämättä selvitty siitä tilanteesta niillä vanhoillakaan medikeillä. Kyllä, en mä tiedä. Olisit te varmaan, koska... Ei, mut siinä olisi tapahtunut niin, että me oltais oltu kaikki maissa. Niin, no joo, sit porukka olisi jäänyt mediköimään niitä kaatuneita ja sit olisi ollut vähemmän aseita ampumassa. Joo, se voi olla. Koska siinä tipahti minä, Aksy, sit joku kolmaskin vielä tipahti. Mursu tipahti, joo. Joo, niin sen jälkeen mä oletan, että Rauttis ja Juku ja muita ei olisi enää saanut suojattua itteensä, kun siellä oli vielä aika paljon porukkaa. Joo. Voi olla. Mä yhdellä tyypillä mä tulin sieltä tikkaita pitkin teidän perseeseen, mutta sit kun sekin onnistui tappaa jonkun, niin mä jätin sit ne loput sinne vaistumaan toisella puolella. Se oli varmaan minä. Se oli se eka partio, joka tuli sitä, tai siis toka partio, joka tuli sitä ekaa tapettua katsomaan sieltä. Mut tosi hyvin meni teillä. Mursulla oli ihan 55 kommentamista. Ja joo, mun mielestä meni tosi hyvin. Mitä olisin halunnut sanoa, että sitä olisi voinut vierittää vähän nopeampaa ja ryhmät olisi voinut jakaa vähän niin kuin tiiviimmäksi. Niin kuin siis se, että mun mielestä se, että niin ryhmäjohtaja ei kannata alkaa niin kyseenalaistelemaan siinä mielessä, että sitten se vaan pitkittyy. Ja, jos jokainen ehkä rupeaa heittämään niin jotain ehdotuksia siihen, että menee sitten sen mukaan, mitä ryhmäjohtaja sanoo. Ja se kans kylvää epäilystä sen johtajan asenteeseen aika hyvin sitten, että se ei kehtaa sitä sanoa niin suoraan, kun se ei ole ihan varma enää, sitten, että onko se sittenkään oikein.
Ja minä nyt pistin ihan vaan sen takia sinisen Clearin tai niinku Breach-ryhmäksi, koska toisen nimi oli Breacher ja toisella oli sitä C4-sta, niin hän saa pistettyä sen seinään. Ja kunhan voi sitten huomenna näyttää niinku kyntensä. Mä oon tottunut menemään ensimmäisenä. En mä Mursun tasolle pääse, se oli ihan siis loistavaa tiimiä ja johtamista. Mä vaan enemmän yritin sanoa, että itse olisin tehnyt toisella tavalla ja mun inputti toisaalta oli ehkä vähän huono tehdä siihen. Mut mitäs minä koskaan mietin, vaan annan vaan inputtini. Mä halusin vaan ensin tietää, että mikä siellä odottaa. Sen takia me kykittiin siellä mettässä sen hetken, että ei niin kun... Jos teitä kiinnostaa, niin kyseessä oli SCP-945. Ja, niin, siellä loppubriefingiinhän se itse asiassa mainittiin. Mä ajattelin vaan, että jos kukaan ei huomannut, niin siellä 945... Joo, se rupesi lueskelemaan niitä jossain kohtaa. Joo, siellä lopussa on mainittu 945-incident-7b, niin se kertoo Storage Site 16, minkä henkilökunnan tappoi ne figuurit. Niin, oliko siinä henkilökunnassa, ettei niitä voinut pelastaa millään tavalla? Joo, ja jos te olisitte kysynyt niistä D-klasseista, jotka oli niissä oranseissa haalareissa, niin mä olisin pyytänyt tappaa nekin. Mutta eikö sillä jotain oranssia? Oli niitä ja yksi mut listikin. 95 kasalla. 945. Juu, eikö se ollut se toinen niistä SCPs, mikä oli sinne tuotu? Se toista ennen sitä, se viimeisin. 307. Se viimeisin, mikä oli tullut ennen sitä Noxin rekkaa. Joo. Ja jos te olisitte sanonut siinä lopussa, että te olette varmoja, niin te olisitte voinut mennä sisälle ja tuhoa ne figuurit, joka olisi tappanut kaikki jäljellä olevat sieltä. Mutta nyt olitte tappanut kaikki, se oli sitä varten, että jos te ette olisi käynyt kaikkiin mestoja läpi sieltä maapallot. Eikö se oikea konteineri ollut vasemmalta laidalta toinen? Se oli oikealta laidalta se viimeinen. Okei, no sit mä en katsonut niitä läpi. Joo. Ai niin joo, se oli 903 se vasemman laitan ja sit 904 oli sen vierellä, eli sit joo. Joo, mut nyt mun tarvii toi pyytää anteeksi Zeukselta, että et päässyt tappamaan meitä, kun olin tylsä ja en käskenyt mennä sisälle sinne. Tai kukaan ei mennyt availemaan niitä ovia. Mä jotenkin olisin halunnut, että sä olis tappanut ton. Mä mietin, että mä välittömästi tappaisin sen, joka menee siis sisälle, teleporttaisin pois. Mä vähän ajattelin, että sä olis tappanut Jereen, kun se meni huutelemaan niitä. No kun mä en nähnyt Jereä siinä lopussa. En mä avannut yhtään avoja kuulla. mä vaan kuuntelin, josta mä huutelin, että onko siellä joku sisällä. Mut ne on vähän sellaisia hassuja kavereita, että ne yleensä ei nauti tuollaisesta. Oliko siinä muuten armat kävi, kun siellä tuli pari semmoista, mikä toi labcoattiin pukeutunutta vahanaamaa niin kuin seinän läpi siftas ja otti aseet käsiin? Joo, ne oli siellä kerrostalo, mikäli en sisällä. Ilmeisesti ne päätti sitten, vaikka mä olin disappeloinut niiltä kävelemisen, niin ne päätti silti tulla sieltä. Joo, no. Parakkien oli tarkoitus olla, mikä siinä oli? Ne oli siis henkilökunnan alueita, plus siellä oli D-klassit säilytyksessä. Sitten muuten syöni neuvoksi, älä käytä noita bunkkereita. Laita destructable bunkkereita. Ei tarvitse olla mahdollista. Mikä vika noissa bunkkereissa oli? Fihtikkäillä bunkkerit oli, niitä ei voi tuhota millään. Joo, ei ollut tarkoituskaan, että niitä pystyisi tuhoamaan, niillä on ollut räjähteet, millä tuhoa niillä. No, mutta meillähän oli räjähe-eksportti mukana. No joo, mutta siis... Ei tarpeeksi räjähteitä. Mutta jos te pääsette tarpeeksi lähelle, että voitte lyödä niihin C4, niin te voitte ampua vaan se tyypinkin siitä. Ei sillä pitäisi vissiin olla joku setting, millä voit heittää tämän C4:n. Okei. Okay. En ole ikinä käyttänyt. En mäkään, mutta mä luin dokumentista, että siellä pitäisi olla sellainen. Mut joo, siis mä en ikinä ajatellut, että ne olisi niin tappavia muutenkaan. Vittu kolme tyyppiä vaippas heti. Joo, permanent enablet. Permanent disabled. Niin, sellainen backpedaling. Mä koetan miettiä, että saanko mä sen suprassettua, koska se lopetti yhteen vaiheessa jotain kahdesti ampumisen. Mä remote controllisin sitä sen ekan burstin jälkeen, ja se oli lataustauko. No niin, ei sitä kiinnostanut. Eikö se ollut just jostain lampsista tuli, että jotain 50-kin pysty surpressaamaan, jos vaan ampu tarpeeksi? Mä en tiedä, mutta se olisi tappanut teet kaikki, ennen kuin te saatte sinne luotia, se on niin lähellä se nurkka. Joo, mä tiedän.
Mua pelotti, kun tikku meni sinne viimeisen mutkan kohdalle, tikku meni sinne päin ja siinä oli toinen 50 käli odottamassa, tikku ei mennyt liikaa eteen, että se olisi ampunut se. Joo, ja Viara saatteli siinä eka 50 kohdalla samaa kuin mäkin, että heitetään smokea ja ryssitään sinne. Joo. Ja se ehti juoksee. Se oli hyvä smokea, mä en nähnyt edes se, kun te tulitte siihen. Joo. Oli kyllä mielenkiintoista, että vaikka mä olin niin kuin siinä ihan tarjottimella siinä eka 50 ees, ja se ampui mua ja ei siltinkään osu, ja mä pääsin juoksemaan siitä pois. Joo. Ja se oli kyllä aika mielenkiintoista, että kun mäkin näin, että kolme tyyppiä vedetään matalaksiin pari sekasissään, niin... Mä kävän sen kuumotusröökillä. Mutta joo, sen sellainen. Mitä mieltä olitte siitä maanalaisesta alueesta ylipäätään? No se, vois sanoa, että mielenkiintoinen. Mä haluan sanoa, että mielenkiintoinen, mutta samaan aikaan laten niitä enää uudestaan. Arma ei tykkää. No ei Arma tykkää. Oliko teillä matali FPS? Ja... Ei, mä en sitä, opesta. Kun mä näyttin siitä, kun ne rupes klippailemaan tämän seinien läpi. Niin, siis se on vähän ongelma. Mulle ei testauksessa tullut sitä vastaan. Joo. Ja mä, kun mä disabloin niiltä ne liikkumiset, enkä laittanut yhtään liikkuvaa. Älkää huoli, kun mullakin tulee olemaan samanlainen bunkkeri, missä menee läpi ihmiset. Mulla on vielä isompi vaan. Joo, mä siin narisi itteksen, että siinä on niinku arkkitehdi ollut kyllä päänsärkyy ton paikan kanssa. Joo, joku 5-6 tuntia mä käytin pelkästään niitä, niinku pelkästään sitä rakennet tehdessä, ja sitten sen lisäksi vielä ne pienemmät objektit, mitä siellä oli. Mutta mulla oli koko pelin ajan oli aika alhainen FPS, et voi oli ihan vaan mun kone. Mulla oli vissiin melkein kaiken aikaa 60. Siellä mitä mä katsoin dronista, niin siellä oli aika paljon niitä vihollisiakin. Joo. Jolla mä vähän poistelin niitä ruumiit kyllä. Sillä oli aika vähän objektiiveja tosin. Se suhteellisesti. Niin ja tuossa mapissa ei ees tuo Nurtsin remuvausmodi, niin se ei toimi näköjään. Ei, siis se on liberaatiossa on se toi Nurtsin poisto. Meillä on, tai no mulla ainakin on erikseen semmoset client-side-modit, jotka deletoitte Nurtsi, mut sekään ei pelaa joka mapin kanssa. Se voi olla, että se käy tunnistaa vaan tietyt ruohot. Niin, sitä just. Se ei tunnista niitä modeleita, niin sut muistaisi. Mutta joo. Se oli semmonen keissi. Semmonen. Vähän venahti pidemmäksi taas. Mä meinasin 1,5–2 tuntia ja menikin sit 3 tuntia. Näin. Olisi kiva, jos tulee pizza-ajalla olisi joku muu kuin 9-millinen ykkösase. Niin, mä vähän, joo. Olisi. Se on kova, jos sinä asuu ykkösenä M4 ja sit kakkosena, muistaakseni se on haulikko vaihtoehtoina. Niin, joo, se olisi ehkä ollut ihan hyvä. Kun mä halusin jonkun vähän lyhkäisemmän se, että se pystyy sisätiloissa menee helpommin, mutta... Just miks tämä tarkoituksella, että noin on noin vitun vaikeita tappaa? No, ei, se on noiden medikaaliasetusten takia. Asetettu niistä, okei. Okay. Niin, ja toisaalta niiden se nykyaikainen saksalainen panssari, niin se on sen verran sitkeä, että 556, niin se ei pure hyvin ja 9-millinen turha toivo. Kysymys, miten ne oli medikaalista? Siis siellä on niitä, sitä että... Eikö sitä nostettu sitä, kuinka kauan damagea kestää, ennen kuin menee tajuttomaksi? Hetkinen, piti... Eikö sitä tiputettu? Ei, sitä mun mielestä nostettiin. Jaa. Just siksi, että kun kerran kuolee sisäelin osumista, niin sit muista osumista ei menisi niin helposti tajuttomaksi. Mun muistaakseni. Mutta... Toisin sanoen, ei mene tajuttomaksi ennen ollenkaan, vaan kuolee. Niin. Vaikka se nostettiin, niin siltikään niin kun se on niin herkästi kuolee, että... Niin, ja tuossa on just, että... Älä nosta sitä thresholdia välttämättä, se ei ole ehkä hyvä idea. Joku sitä sääsi. Mä en muista, että muuttiko joku edes sitä vai... Joo. Ja mikä? Mä voin muistaa väärin, että... Sikäli mikäli, kun ottivat kaverit niinku 4-5-6-luotia naamaa, niin se oli vähän tota... Se voi olla desynkkiä. Jos... Voi se... olla kyllä. Ja se myös desynkkäs. Ja meillä oli laukaliperit ja meillä oli pitkän kantama. Eli no. Siis... Oliko mä muuta subsonic ammunition käytössä? Ei. Ei ollut. Tai ainakaan M4-lokus. Ne vaimentimet oli teille ja vihollisilla vaan siksi, kun siinä on kilometrin päässä kylää, niin vartijoillekin oli annettu sitten, että ne pystyy tekemään jotain ilman, että koko kylä hälyttyy.
sitten ne pistoolit oli vaan sellaisia, mitä ne oli jakanut niille henkilökunnalle sieltä armorista. Tai kun mä just sitä mietin, että kun jotkut tekoälyt otti aika ronskisti vastaan sitä luotiin. Joo. Mä en tiedä varmaan oikein, että millainen medikaali, kun pelaajat kyllä menee niin kuin aika helposti alas, mutta sitten tuntuu, että niin kuin tekoäly kyllä jaksaa puhua. Mä laskin sitä bottien tarkkuutta ainakin 3%, mutta se voi olla, että ne vaan sattuu sun päähän. Joo, ne vetää. Kyllä me en osunut liian hyvin mun mielestä. Se oli vaan se, että me ei olisi siis saatu niitä oikein maahan, ja sitten se tuli täysin venyjä, ne lopuita alkoi osumaan meihin. Sitten itse asiassa, mikä liivi niillä vihollisilla oli, kun meillä oli vissiin vai kuin ihan basic rigit? Niillä oli mun mielestä samat kuin teilläkin. Niitä VSM-liivejä. Joo, meillä on VSM ja vihuilla oli se, mikä alkaa GER, kaikki isolla kirjaimella ja välilyöntä ja sitten lopu. Eli nykyaikaisen saksalaisen. Periaatteessa saas vain antaa meille, että kyskarit tai vastaavat. En sitten pyytänyt kovemmin niitä. Niin, ja sitä olisi ehkä voinut. No, en mä tiedä. Tuo sitten aina lisää sitä painoa. Sitten kun paljon jo meilläkin palata ammuksia koko ajan. Siis mä olin kattonut sen niin, että te tarvii hirveästi ammuksia, kun te voitte luuttaa vihollisilta. Mutta arvaa, voitteko te vittu sit luuttaa vihollisia, kun se missä on servulla? Ei. Perkele. Voin raportoida ampuneeni melkein 10 kappaletta 200 kudin lippaita. Joo, se on tuo 556. Mut siis jo. Mä olin ajatellut, että ei niitä vihollisia ole niin paljon, mutta sitten jos te joudutte käyttämään niin paljon luoteja per vihollinen, niin sitten siinä kyllä meneekin niitä. Joo, ja se oli just mielenkiintoista, että kukaan muu ei voinut luuta, mutta Knoxi pystyi luuttaamaan ihan suoraan. Et se oli kyllä ihan ihme. Joo. Mä muuten mieltä, että mistä Knoxi on kotosi? USA. Mä luulen, että se oli suomalainen, joka vaan peti englantia. No, kyllä mä luulen, että sä huomat munkien kustan, että vaikka mä olen hyvä, niin mä en puhu silti yhtä hyvin kuin amerikkalainen. Toisaalta mä en pääse puhumaan enkkuun niin paljon yleensä, että mun ääni muuttuu siihen suuntaan. Mutta joo, jos tulee vielä lisää palautet mieleen, niin tuolla Discordissa on se kanava, palautekanava. Ja sitten huomenna uudestaan se taksumissuun. Joo. Jännityksellä odotetaan, mitä siellä niin kauhean pelottavaa on, että itse Missun tekijäkin pelästyy. Sano vaan. Joo, ja niin. Mä laittaa sitten vaikka nyt tai sitten tossa huomenna ennen sit peliä, niin medikaalia takas. Niin, olin sitten sanomassa. Olin sanomassa, että en pääse koskaan globaali mobilisaatioon, ja sitten joku jätäpakki varmaan samalla settingillä. Joo, voidaan vaikka keskusteltua modiehdotuksen kanavaan siitä, että millä sitä otettaisiin takaspäin. Jos joku jaksaa, niin voisi vaikka joka tarkistaa, missä ne asetukset tällä hetkellä oli, niin tiedetään, mihin sitä päin muuttaisi. Verenvuotoa nopeutta voisi tiputtaa takaisinpäin. Meillä on liian vähän niin kuin ryhmää loppujen lopuksi. Jos lähtee hajaantumaan vähänkin porukka, niin ei siinä. Niin ei pysty tukemaan, niin ei pysty paikkaamaan, niin joutuu vuotamaan. Ihan niin kuin siitä olisi sanottu. Voi olla. Niin. Sitten. Joo. Mä olin sanomassa, että mua ei ehkä kannattanut sit kuunnella. Niin. Noted. Joo. Torniketti voisi pitää sillä suht nopeena. Joo, torniketti voisi olla. Joo, niistä mä tykkäsin muuten, mutta että kaikki oli vähän. Keskustellaan vaikka tuolla Discordin puolella, niin jäätään talteenkin näin. Ehdotuksia sitten, mutta mä ainakin poistun tästä nyt. Ootas ihan sekka. Niin, siellä luki, että puhuttiin todellisuuden vääristymisestä, niin oliko se paskana vai oliko se vaan, että tämmönen lore-irea vai? Ei, se oli vaan siis yleisesti, että jos tulee vastaan, mutta ei se tarkoita, että joka tehtävässä olisi aina. Mutta aloittis, siellähän se tulikin se potti seinä läpi. Mä en nähnyt, ja se oli toisaalta Arma. Ja propsit hei muuta kaikille, jotka veti pientä roolipeliä, ja Knoxille big thanks for coming by. Yeah. Yes, I'm glad yes. I came. It was very nice to have you here. Thanks you. and it just so happens that one of my ideas was also to have guest stars for Zeus missions. Joku. Skaimaan tuo kakkoskanava.
Ei täällä ole kakkoskanavaa. No on täällä kakkoskanava. User was moved out of your channel. User left your channel. Mä itse käytä tätä. Mut joo, kiitos peleistä. Minä poistun. Joo, sama. Bye bye. Thank you, Knox. Bye bye. Thank you. Bye. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from